Ihmisraastin podcasti on tulilla ja tänään Samu istuskelee studiossa tavallaan yksikseen, mutta kyllä häntä vastapäätä istuu komean näköinen herrasmies Sampo Marjomaa. Hei, tervetuloa Ihmisraasti podcastiin. Hei, kiitos. Mukava olla täällä syväluotaamassa syvälle alitajuntaani kanssanne, Dr. Phil. No, mulla on vähän vielä enemmän tukkaa kuin Dr. Philille, mutta muuten alkaa hapitus olemaan samanlainen, vaikka on varmaan parikymmentä vuotta nuorempi kuin hän. Ei, hän tarkoitetaan täytenä ihailuna. Hänhän on ikoninen hahmo. Hän on muuten. Mä en tiedä siis seuraavaksi mitenkään paljon noin kuin podeja, mutta nyt hän on tämmönen joku koomikko, jenkkikoomikko, mikä tekee semmoista Dr. Phil-juttua, että se vetää. Hän on upea hahmo, kyllä. Kyllä, ja se muuten kuulostaa aika paljon siltä. Joo. Joo. Katsoin häntä tämmöisessä Two Bears, One Cave podcastissa, mikä on Bert Kreischerin ja Tom Seguran tämmöisten koomikoiden. Yep. Ja mä katsoin eilen, kun Jimmy Carr roastasi Bertia hyvin brutaalisti. Se oli tyydyttävää. Tyydyttävä hetki. No niin, sä tiedät siis nämä hahmot, mitkä on huikeat tyyppejä kyllä. Okei. Mutta hei, siis aika moni tuntee, niin kuin minäkin sinut parhaiten, niin hauskojen kotivideoiden niin kuin juontajana, käsikirjoittajana, mutta sitten myöskin toi sun ääni on semmoinen, minkä on kaikille tuttu. Sä olit Nelosen yksi ensimmäisiä kanava-ääniä. Mä en tiedä, oliko mä ensimmäisiä, mutta ehkä skandaalin käryisin. Okei. No, mitä tää tarkoittaa, että skandaalin käryisin? No, mitähän kaikkea voin paljastaa? Mä kokeilin rajojani jo silloin, tai ehkä jo lapsesta asti, mutta myös nämähän kanava-äänen ääntelyt tuli TV-tornista, Ylen Sykkivästä sydämestä. Joo. Niin oli myös jotain sellaisia pyhiä asioita, koska hei, meidän piti lukea myös veikkaustulokset ja Ravi ja veikkaus ja kaikki tämmöiset. Niin jossain vaiheessa jotenkin mulla oli tylsää, oli viikonloppu. Okay. Ja kun siinä oli tosi tarkat veikkauksen ohjeet, että Vermossa on juostu V75 lähdössä 2, voittaja Princess Pink Butthole, poissa nämä hevoset. Niin mä aloin myös improta, miksi ne hevoset oli poissa. Oikeesti? Joo, ja sitten niiden kuolin siitä, joka oli, se oli musta mautonta, mutta hei, gotta try. Mulla oli tylsää. Joo. I was young, I needed the money. Ja sitten myös, ehkä oli Älä kerro äidille, tuli silloin se gay-draamasarja. Joo. Niin mä olin kerran vähän suuttunut, kun Vatikaani, tämä alkoi muuten vahvasti tämä podcast, Vatikaani antoi jonkun tiedotteen joskus kauan sitten, että musta konduumi ei suojaa HIV-virukselta. Joo. Niin jotenkin, mun mielestä se oli jotenkin se ei ollut kiva vetäisy. Joo. Niin mä ajattelin, että ennen Älä kerro äidille -ohjelma on turvallista avautua tästä. Joo. Mä sanoin ehkä vähän kipakoin sanankääntein Paavista, niin kuin että keskity semmoisiin harrastuksiin, mistä sinut tunnetaan, diplomaattisesti sanottuna. Ja muuten. Mutta siitä tuli palautetta, miten mä kehtaan tehdä pilaa Paavista. Niin kuin uskovaisilta henkilöiltä tuli niin kuin kirjeitä ja sähköposteja. Mun kysymys on, mitä te teitte kanavalla ennen Älä kerro äidille -ohjelmaa? Uskon velit ja sisaret. Niin. I don't know. Eli jengi laittoi palaa. Mä ajattelin, että sä oot saanut joltain niin kuin kanavapäälliköiltä tai joltain muuta palautetta siitä. Joo, niistä hevosjutusta ja niistä tuli kyllä palautetta. Joo. Tuli palautetta, että urheilu, veikkaus ja ehkä ravit on pyhää. Niiden kustannuksella ei pilailla. Okei, että sieltä tuli semmoista palautetta, että ei saa vetää omasta Stetsonista sitten. Okei. Joo, mutta mä olin silleen, come on now. Niin, mutta siis sä jatkoit tätä vai otitko opiksi niin sanotusti? En ottanut. Mähän tykkään rajojen kokeilusta. Musta siis meidän valtio perustuu dialogille, demokraattiselle dialogille. Joka päivä etsimme niitä rajoja ja me keskustellaan, mikä sinusta tuntuu hyvältä ja mikä musta tuntuu hyvältä. Joo. Sama kotivideoissa se oli, mähän kirjoitin, toimitin, ohjasin sitä spektakulaaria kulttuuriteosta. Niin siinä myös tein tällaista rajan kokeilua. Kuinka pitkälle voimme mennä koko perheen ohjelmassa? Joo. Kuinka monta Two Girls One Cup -viittausta voi laittaa koko perheen ohjelmaan? Oliko siellä semmosia? Näitä mä en huomannut. Ei missään nimessä. Joo, koska mä voin sanoa siis omalta osaltani, että se kuulosti muuten aika hyvältä. Two Boys One Cup. Niin. Joo. Tänään studiossa. Että toi oman poikani kanssa on siis silloin, hän on nyt jo teini-ikäinen, mutta on juuri siis hauskoja kotivideoita kattonut. Mä haluun niin kun puhua siitäkin ehkä vähän lisää, mutta mä ehkä vähän tiisaan jengiä, että mä rupean heti siitä, koska se voi olla semmoinen, mikä kiinnostaa. Mutta kerron nyt, mä oon siis kattonut sun sosiaalisesta mediasta ja kaikesta muusta, että sulla on ihan sikana hommia nyt niin kuin tässä keväällä
ollut niinku käsillä. Sä matkustelet ainakin niinku somen mukaan paljon. Jonkun verran vähemmän nyt, kun on tosi kiire kevät, mutta mä tykkään olla reipas. Joo, mutta mitä sulla on siis, niinku, onko semmoista, mitä sä voit paljastaa meidän kuulijoille, katselijoille, että mitä sulla on tulossa nyt? No siis näitä omia taideprojekteja on runsaasti, josta ehkä puhutaan myöhemmin, musiikkia ja lyhyt leffaa ja tällaista. Sitten mikä on jo julkistettu, on tämmöinen fenomaaninen projekti Tuusulanjärven historiallisten kohteiden parissa. Eli siellä on Suomen kulta-ajan termi muuten, jota historioitsija mielestä ei saa käyttää enää, mutta itsenäistymisen ajan taiteilijakoteja, kuten Pekka Halonen ja mä oon Järvenpääläinen, mä tiedän. No, niin, siis. Joo, kyllä. Niihin mä oon siis lähdin käsikirjoittamaan sellaista etävierailukokonaisuutta. Eli siis netin yli virtuaalivierailu näihin kohteisiin, eli se on niin kuin saavutettavuusprojekti. Mutta siis siihen kirjoitin sitten itselleni hahmon professori Aika, joka on haamu tai aikamatkustava professori. Ulla Virtanen, upea näyttelijä, on rouva Spindel. Ja nämä hahmot kertoo näiden taiteilijoiden ja Suomen historian tarinaa. Ja tämä on mua hyvin paljon inspiroinut. Tämä niin kuin fenomania ja itsenäistyminen ja suomalainen identiteetti. Ja tähän liittyen, mä oon ennenkin tehnyt paljon Kalevalaan ja kansanperinteeseen liittyvää tavaraa, yrittänyt saada ihmisiä kiinnostumaan tästä Suomessa. Kyllä. Suomen rajan ulkopuolella kaikkia kiinnostaa, suomalaisia ei niinkään. Mutta tähän liittyen myös on tulossa semmoisia asioita, mistä en voi vielä puhua, mutta asioita, jotka inspiroi minua suuresti, koska mä oon tulenkantajien perintö ja suomalaiset juuret ja meidän kieli ja kulttuuri on mua loputtomasti inspiroiva asia. Okei. Mutta siis tuleeko tästä kerro nyt vähän tästä tavallaan tästä jutusta, että tuleeko tästä siis joku TV-sarja vai elokuva vai näytelmä vai? Nettiin, tai ihan kuin netissä olevaa virtuaalivierailu. Ihan niin kuin 360 kuvia. Joo. Ja sä voit mennä J.H. Erkon kotiin sekoilemaan ja okei. Nimi oikein. Joo, ja sitten siellä ikään kuin on professori Aika juontamassa ja rouva Spindel. Se on ihan tämmöinen kuin virtuaalimuseoprojekti. Joo, ja nyt mä sain kiinni. Kuulostaa makealta. Eli siinä on saanut uudella tavalla perehtyä itsenäistymisen aikaan ja näiden ihmisten elämiin. Ja se on ollut ihan mahtavaa, koska taidot on samanlaisia urpoja kuin me. Sorry, haamut ja menneet henget. Mutta ne on unelmoineet asioista, tehneet juttuja ja sitten joistain niistä on tullut monumentaalisia asioita, jotka me tunnetaan, niin kuin Helsingin Sanomat, joka oli sitä ennen Päivälehti, sitä ennen nuorsuomalaisten, sen ajan hipstereiden huuruja. Se on super kiehtova. Se on, että mä oon ollut entistä enemmän tämmöistä suomalaisessa marinaadissa. Se on ollut mahtavaa. Mutta se on työn alla. Ja sitten Oulu 2026, kotikaupunkini Oulu, on Euroopan kulttuuripääkaupunki. 2 vuoden päästä sinne on J.P. Mannisen kanssa semmoinen ekstensiivinen portretti, taidevalokuvasarja, joka liittyy kaupunkisuunnitteluun ja psykoanalyysiin. Ding dong. Ja semmoista monenlaista meininkiä. Niin, että sä et hirveästi ainakaan niinku laakereilla lepää missään kohtaa. Mä oon siis inspiroitunut monesta asiasta. Musta on kiva tehdä juttuja ja haastaa itseni. Mä oon utelias ihminen ja mä haluan oppia lisää ja tehdä kiinnostavia ihmisten kanssa hommia. Joistain niistä saa jopa rahaa. Monesta ei. Niin, mun piti just kysyä, että no mikä tää on niinku sitten, koska ihmisiä aina kiinnostaa talous, niin sä oot niinku freelanceri, etkö niin? Mä oon aina ollut freelancer. Silloin mä tein kotivideoitakin, mä oon vapaa-agentti. Okei, onko sulla niinku silloin siis oma yritys, minkä kautta sä sitten niinku teet sen? Okei. Joo, eihän mulla ole mitään, niin monen vuonna edes mitään diiliä kotivideoista. Joo. Ei löydy mitään paperijälkiä. Vasta sitten kun Aitomedia, mä kerron kaikki salaisuudet, ups. Mutta se oli niinku välillä Suomessa, sehän on niinku hieno juttu. Siinä on hyviä huonoja puolia, että me ollaan aika sen luottavainen kansa. Että se sallii aika paljon vapauksia. Kyllä. Mutta sitten myöskin se, mä tiedän, se on kaksiteräinen miekka. Joo. No sitten yksi juttu, mihin mun pitää vielä sun somen kautta ottaa kantaa, mistä huomasin myös, kun vähän, mä en nyt hirveästi kerkeä tähän ohjelmaan, kun mäkin ehkä luotan siihen, että tässä sitten muodostuu jonkunnäköinen luottamussuhde sen kanssa, kenen kanssa juttelee ja istuu alas. Niin, mutta se, että somessakin kohistiin siitä, että sä oot suhteellisen vähissä vaatteissa sun Instagramissa ja sä oot ihan järjettömän kovassa kondiksessa niin kuin nykyään. Kiitos. Mitä sä oot tehnyt? Paljoltihan se on niin sanotusti smoke and mirrors, koska olenhan ohjaaja. Tiedän parhaat kulmani, mutta niin kuin ammattiesiintyjät tietää. Mutta ei siis mä myös tykkään pitää huolta itsestäni ja siitä. Mä katson, mitä mä syön suurimman osa ajasta, koska sitten se vaikuttaa muuhun hyvinvointiin ja siihen, että jaksaa tehdä asioita ilman sellaista niin kuin puserrusta. Niin mä tykkään urheilla ja syödä oikein. Tai syödä sillä tavalla, mikä sopii mulle. Mutta onko sulla jotain, niin kuin siis, onko se vaikka vegaaninen tai noudatat jotain paleodiettiä tai jotain tällaisia? Mä uhraan neitsyitä Cthulhulle
Näin. Neitsyt, niitä on nykyään someaikana. Enemmän ehkä paljon. Mä tykkään syödä luonnonmukaisia asioita ja en syödä hirveitä määriä sokeria. Mä yritän välttää tämmöisiä niin kuin lisättyjä töräytyksiä. Kyllä. Niin silleen. Okay. Ja siis mä just joskus, siis mä oon burleskiskenessä myös messissä, että just oli Kuopiossa Salaisuuksien yö. Ja mä olin juontamassa siis sitä, iso show, ihan mahtava, siis sirkusta ja burleskia, niin sano vaan, jos sä haluat vaientaa mun tarinat. Ei anna vaan. Mutta siis mun noista juontokeisseistä vähän muodostunut stand-up-spesiaali. Et mä sanoin, että tää on mun stand-up-spesiaali ja sitten välissä tämmöiset riisuutuvat henkilöt keskeyttää minut, eli sorry about it. Mutta siellä mä just, mua nauratti tää, kun mun äiti, joka on somessa myös vahvasti meissä, äitini on siis mahtava henkilö, mutta se välillä kommentoi aktiivisesti tai niin kuin reagoi, sanotaanko näin, esimerkiksi mun alastonkuviin. Ainakin ennen se tykkäsi käyttää sitä emoja, joka on vähän mystinen. Se, joka on, niin kuin ei hymyile, se hymyilee vähän, mutta siinä on se yksi kyynel. Minusta on upea, kun muut kommentoi, liekki, hot ass, hot bro, ja sitten Auli Marjomaa. I'm crying. Yksi kyynel, koska poikani on jälleen alasti. Äitien pitää tehdä tällaisia asioita tavallaan. Niin kuin, että. Joo, ja mun mielestä olisi outoa, jos se olisi semmoinen niin kuin, tiedätkö, stage mom, joka on silleen, nyt poikani erotiikan maailma haluaa sinut kuvauksiin. Se olisi outoa, jos se niin kuin, olisi semmoinen liian kannustava. Joo, mä mieltä. Se pitää olla silleen, että onko tämä sun mielestä hyvä idea? No mitä sä oot sanonut hänelle sit siitä, että jos hän on kommentoinut? Niin? Se on jatkuva dialogi. No. se on jatkuva dialogi, mutta kyllä hän on tykännyt jostain mun duunista. Mulla oli yksi semmoinen just lavalla kerron tämän läpän, voin kondensoidusti kertoa, kun mä olin Hesarin siinä Sielu ja ruumis -osiossa joskus. Joo. Ja mä tein semmoisen jooga-position siinä. Onko mä esittää sen täällä? Onko meillä joku laaja kamera? Kestääkö tää pöytä, jos mä... En tiedä, jos se sen päälle nousi ei kestä, mutta jos sä haluat, niin mä voin kameraa kääntää silleen, että jos sä haluat nostaa sen eteen. Tai sitten mä voin tehdä tämän lattialla. Vai teenkö mä tässä tuolla? Mä voin tehdä tämän lattialla. Okei. Haluatko tehdä tämän live-lähetyksenä? Totta kai me tehdään tää livenä. Ei me ruveta tässä kohtaa. Suorittaa sen asennon tuossa lattialla. Joo, noin. Okei, mä teen sen. Tosta. Ota hetki, älä vielä. Pystyt se... Mä pystyn liikuttaa sitä, mutta mä valitsen sen sieltä. Me elämme tulevaisuudessa. Oho, meni liikaa. Mä täällä fyysinen eminence. Noniin, nyt oot. Okay. Niin asento oli tämä. Näin. Joo. Okei. Toi siis alasti, mutta sivulta nähtynä. Mä just kysyä, että oliko se siis, mutta sä olit siis tässä asennossa niin nakuna. Joo, täysin alasti, mutta sivulta nähtynä tavallaan niin kuin kohteen tasolta. Joo. Mutta sitten joo, se oli Hesarissa ja fine, mitään ei kuulu hetkeen. Mutta sitten äitini oli käymässä Helsingissä, olimme hipsterikahvilassa ja sitten hän vetäisee sen kuvan käsilaukustaan varoittamatta kesken kahvisession. Joo. Se tulee. Ja sitten mä sanoin, että äiti, sä kannat sun poikas alaston kuvaa ihan pokkana tällä ympäri Helsinkiä kävellessä. Sitten onko tämä ok, pitääkö mä soittaa johonkin Mannerheimin keski-ikäisten lasten suojeluliittoon. Mutta hän sanoi, että minulla on ystävä, joka on arkkitehti, mutta erikoistunut 3D-tulostukseen, niin ajattelimme, että voisiko tästä tehdä patsaan. Joo. Ja mä oon silleen, että hetkinen, ensinnäkin milloin sä oot nähnyt alastoman miehen viimeksi, koska niin kuin sivulta nähty, tämä toimii niin kuin mitallina, postimerkkinä, reliefinä, tämä asento ja tämä aihe. Ja. Mutta niin kuin 3D-patsaana puutarhassa, niin kun sä kierrät sen peräpuolelle, sehän on niin kuin full Muumilaakso, Sauronin silmä, roikkuvat puutarhat, Babylonian roikkuvat puutarhat. Että mä näkisin tällä tuotteella elämän Saksassa suklaafondue-asemana korkeintaan. Se on aika niin kuin anatomisesti raju asento takaa nähtynä. Mutta kävimme tällaisen keskustelun, ja sitten hän ehkä näki valon. Mutta anyway, täällä on onnellinen tarina. Tarina päättyy tähän, kun kesällä hän soitti, että Sampo, olen varannut sinulle ajan rokotukseen. Jaha. Ja mä olisin, että onko tämä joku botox-otsarokotus, koska se käy. Hän sanoi, että ei kun punkkirokotus, koska kuitenkin tänä kesänä olet alasti jollain pellolla. Joten se oli semmoinen kuin hyväksyntä. Joo. No, mutta äiti siis tavallaan otti sen niin kuin sun
jutun tosissaan siinä kohtaa. Totta kai, ja tällä tavalla hän osoittaa tukensa mun taiteeseen. No mutta siis hei, äitien kuuluu osoittaa tukea. Nyt mulla meni pikkusen kamerat sekaisin, mutta ei hätää. Joo, mutta tämmöinen kaunis tarina. Okei. No yksi juttu ja yksi syy, miksi mä oon sut tänne kutsunut, sä sanoitkin taideprojekteista muistakin, niin on musiikki. Jep. Sun äänihän nyt käytännössä, mikä tässä jo kuullaan, niin on suhteellisen ikoninen. Mulla on sulle ehkä sitten yksi pieni toivepyyntö. Pitääkö mun puhua sun vastaajaa joku? Älä soita tänne. Ei vastaajaa, mutta tehdäänpä silleen, mä pystyn selittämään tämän paremmin. Okay. Niin otetaan yksi välijinkku. En tiedä, tunnetko häntä tästä äänestä, mutta mä kerron sitten. Okay. Hyvät kuulijat, seuraavaksi vuorossa on erittäin ala-arvoista ja sopimatonta materiaalia juuri sinun korvillesi. Ihmisraastiin. Kuulostaa tutulta. Kuka hän on? Hän oli Anni Turunen, eli Kanavan monivuotinen kanava ääni. Siis. Neloskanavan? Ei vaan Maikkari. Tarkoitatko vihollisen leiri? Kyllä, no vähän. Mutta että sitten kaikki, mä voin just kysyä, että... Mä oon vapaa-agentti ollut aina. Mä en ollut koskaan kenenkään leivissä. Siis tätäkään mä en kertonut, mutta kysyin, olikohan kanavajohtaja joku hetkinen, kun mä olin ollut siinä vaiheessa ehkä 13 vuotta tehnyt, tai jopa varmaan niin kuin enemmän kanavalla, koska silloin oli tällaisia niin kuin kanavakasvoja. Mä muistan, mä lounalla kerran kysyin, että olisiko mahdollista, että koska mä oon ollut täällä varmaan niin kuin 15 vuotta talossa, ja mut yhdistetään yksin oman neloseen, niin että mä olisin kiinnostunut tästä, että miten, how about it, niin hän sanoi, ei. Jotain perusteluita? Ei. Sitten syömme salattia ja and it was awkward. Okei. No sit mun on pakko kysyä vielä sun Instagramista yksi toinen juttu. Okay. Siellä seikkailee yksi Suomen viehättävimmistä naisista, Anne Kukkohovi monessa kuvassa. Mikä on tää connection teidän välillä? Me ollaan oudon samanlaiset. Me ollaan niinku MILF ja DILF, tähtien yhdistämänä. Mä en muista milloin me ollaan Annenkaan tutustuttu. Mutta me ymmärretään toisia aika paljon, koska me ollaan samanlaisia hahmoja ehkä, että suurella yleisöllä on joku ajatus siitä, millaisia me ollaan. Kyllä. Mutta me molemmat ollaan hyvin kiinnostuneita sit sen lisäksi vähän niin kuin enemmän darkeista ja ehkä henkisistä asioista ja ylipäätään niin kuin, sanotaanko tämmöisen niin kuin elämän kulissin taakse katsomisesta. Niin Anne on aivan mahtava henkilö. Meillä on niin kuin erikoinen sielujen yhteys. Me tehtiin yksi kausi sitä podcastia myös yhdessä Annen ja Sampon Aivoliitto. Okei, mä en ole tämmöistä kuullutkaan. Joo, se oli mahtava tämmöinen kuin syvä sukellus toistemme aivoihin. Ja sitten me ollaan Annen kanssa tehty projekteja, esimerkiksi nyt Asko, joka on upea valokuva, ja just ennen kuin Anne nyt muutti Losiin, niin Anne nimenomaan halusi tehdä. Mä oon Askon kanssa tehnyt paljon tästä mytologiaa, Kalevalaa ja kaikkea Kullervo-editoriaaleja ja Hot Väinämöinen kuvat ja muut mahtavat teokset, niin Anne halusi tehdä meidän kanssa jonkun projektin, ja sen takia me otettiin sitten tämmöisiä myytillisiä kuvia. Joo, koska siis siellä on makeita just ne, siellä on semmoista keskiaikaista ja kaikkea tämmöistä, niin mä kiinnitin huomioon niihin, että tosi makeet. Ja mä ajattelin, että tässä täytyy olla joku, koska hän oli niin monessa kuvassa sun niin kuin kanssa. Mä ajattelin, että te olette joko tosi hyviä ystäviä tai sitten tässä on jotain muuta semmoista, just tämmöistä sielujen sympatiaa. Niin kuin. Siis me ollaan hyviä ystäviä ja sielujen sympatiasykkeet, outoja yhteneväisyyksiä, mutta varmaan myös se työn ja niin kuin meidän tarinan kautta meillä on semmoinen ymmärrys, mitä kaikilla välttämättä on, koska me ollaan molemmat ollut tosi kauan niin kuin julkisuudessa ja sitten ihmisillä on mielipiteitä ja ajatuksia ja niin he ehkä ajattelee, että me ollaan tietynlaisia, mutta sitten ehkä Annessa on kanssa semmoinen hän on superhuumorintajuinen ja ei ota itseään liian vakavasti ja on valmis pyllyilemään ja tavallaan ikään kuin näkemään itsensä uudessa valossa ja ehkä se kyseenalaistaminen, semmoinen tietty anarkia on hänessä myös, mikä mussa on aina ollut. Joo, mutta täytyy ottaa haltuun, eli jengi, mikä Sampon ja Annen Aivoliitto. Joo, me tehtiin se 2 vuotta sitten, joo. Mistä se löytyy? Sieltä, missä podeja on. Kyllä muista on kaikilla platformeilla. Me tehtiin se niin kuin tosiaan 1 kausi sitä, ja siinä on niin kuin erilaisia teemoja, kaikenlaisia. Se oli kiinnostava projekti sekin. Siinä mä niin kuin viimeistä tutustuin Anneen tosi syvällisesti. Joo. No, mutta kuulostaa hyvältä ja kannattaa käydä tsekkaamassa. Mä kuuntelin tänään kotimatkalla junalla Järvenpäähän, niin otan haltuun ja laitan sulle viestiä siitä, että miten hyvä se oli. Mutta nyt otettiin tuo väliinkku pois tuosta kuleksimasta jo, niin mennään siihen musiikkihommaan. Sä
Niin kuin sanoin jo tuossa aikaisemmin, sun äänihän on ikoninen käytännössä. Siis silleen nyt kun sä puhut, niin musta hauskaa jotenkin, että sen tunnistaa sen äänen. Varsinkin tuon mikin läpi vielä, niin se tulee vielä paremmin. Mutta sä oot tehnyt musiikkia ja sä laulat. Ja sähän siis laulat tosi hyvin. Kiitos. Mä siis niinku, nyt mä ehkä paljastan oman niinku dorkouteni, mutta mä yllätyin ihan siitä, että niinku siinä mä löysin viitteitä paljon muun muassa niinku Poets of the Fallin laulaja. Mä en tiedä, mitä tykkäät siitä bändistä, niin löysin siis niinku samanlaisia nyansseja, että käytitte. Mä en ole muusikko enkä silleen, että kuuntelen vain musiikkia, mutta siis sehän oli tosi hyvä laulaa. Kiitos. Ootko sä tehnyt kauan musiikkia? Joo, kyllä mä siis lapsesta asti on soittanut musiikkia. Ehkä mä aloin laulaa enemmän siis kuin myöhäisteini-iässä tai kuin lukioaika. Mutta sitten se on ollut vähän aina niin kuin muun varjossa, kunnes sitten toi dark country bändi juttu. Siinä ehkä isommin mä aloin sitä tekemään. Sitten mua ärsytti vähän ajatus siitä, että meillä on joku TV-juontaja, joka nyt alkaa tekemään musiikkia. Että mä en halunnut olla se tyyppi, joka tekee yhden sinkun ja on silleen, että tässä on uusi sinkkuni, vaan mä halusin tehdä levyllisen. Siis Jami Pietilän kanssa aloitettiin toi Dark Country sitä 10 vuotta sitten. Niin mä halusin tehdä yhden levyllisen ja sillä tavalla, että meillä on katalogia, meillä on niitä biisejä. Ja sitten tehdä se vähän silleen on the down low, alternative itse tuotettu indie-juttu. Just silleen niin kuin mä haluan tai me halutaan tehdä se. Joo. Mikä tää oli siis tää, mä vähän tutustuin tähän Dark Country-bändiin myös, niin eli Jamin kanssa. Jami Pietilä on End of You metallibändin solisti, jos muistat tällaista. Tiedän, End of You on kyllä. Joo, Jami on siitä. Ja toinkin tässä on sinulle, katsokaa. Tässä on, oli hyvä, vinyli. Onko tää mulle? Se on sinulle hyvää joulua. Wow, kiitos. Se on numero 70/100, sama 100 kappaleen painos. Tässä on myös Kyllitäti, eli minä olen piirtänyt omilla pikkukäsillä kartan, joka on vähän niin kuin Dark Country, tämä maailma, missä tämä tapahtuu. Eli sinun alitajuntasi. Okei, kiitos Sampo. Wow. Mähän siis kehustän tämän tänne studion seinälle, tämän Dark Country. Joo, se on rakkaudella tehty. Siellä on vähän niin kuin mun elämä on lasagne ja pääsiäismuna ja kerroksinen sedimenttisoppa. Niin se onnea matkaan. Onnea matkalle pimeään countryin. Ja siis rakastan countrya ja siis mulla ei mitään tiettyä musiikkilajia, vaan mä tykkään tarinoista ja biiseistä ja kerronnasta. Mutta siis countrymusiikki on mulle ollut aina lähellä sydäntä. Varsinkin surulliset, sydäntä särkevät countrybiisit ja myös sen takia, että lyrikat niissä on niin nerokkaita. Kyllä. Versus nykyajan poppi tälle yleistäen. Siinä on vielä se musiikin laji, missä on panostettu siihen tarinankerrontaan myös sanallisesti. Niin ja nehän on se aika semmoisia niin kuin country yleensä semmoisia surullisia tai synkkiä tarinoita. Ja teillähän on kyllä tässä Dark Country-bändissä se, mitä mä kuuntelin, niin tuli mieleen just, että ne on tarinoita. Siellähän on myös niinku selkeästi vähän rock ja jopa niinku löysi vähän metallivivahdetta, että ehkä jopa tämä End of You huomio toi niinku sitä esille. Joo, siellä on vähän niinku eri vivahteita, joku Seashore on aika silleen grunge, Seattle grunge ja sitten ne on hyvin, mähän on semmoinen ballaadi, tenorimies, rakastan sitä, että sitten siellä on viittauksia mun elämään ja Jamin elämään ja Who Am I Now on tarina uudesti syntymisestä. Mutta mä en halua liikaa analysoida niitä, koska mä haluan myös, että ihmiset löytää sieltä omat juttunsa ja omat systeeminsä. Joo, ja tämä on siis mielenkiintoinen. Mulla on ollut tässä nyt sattumalta. Tämähän ei ole siis pelkästään musiikki- tai artistien niin kuin perehtyvä ohjelma. Tähän tulee vaan mielenkiintoisia tyyppejä, kenen kanssa on kiva päästä juttelemaan. Nyt on sattunut olemaan aika monta bändiä peräkkäin tai niin kuin näin. Niin mulla on käynyt niin, että kun mä oon vaikka purkanut bändien kanssa yhdeltä bändiltä, Varjolalta tulee nyt itse debyyttialbumi tämän viikon perjantaina, 24. päivä. Tämmöistä suomenkielistä rockia, melkein metallia soittava bändi. Niin se laulaja kertoi niistä biiseistä vierailuaikana, niin mä olin ymmärtänyt ne biisit ihan eri tavalla. Mä olin ymmärtänyt vaikka rakkauslauluksi tai erobiisiksi, niin hän sanoi, että ei kun se on kappale, mikä kertoo päihteistä. Okay. Ja hänen suhteestaan päihteeseen. Eli tavallaan mä arvostan sä sanoit, että sä et rupea liikaa avaamaan, koska se on ehkä tärkeää, että kuulija kuulee sen biisin silleen. Mitä se itselle sopii? Se on mulle mä arvostan taideteoksia ja projekteja, jotka on kerroksisia. Et siinä ei välttämättä tungeta sun naamaan tiettyjä asioita, vaan siellä on nyansseja ja asioita, mitkä sä oot. Mieti joku Tuve Janssonin parhaat muumikirjat esimerkiksi on superkerroksisia. Onko se Muumipappa ja Meri, missä on muumipeikko, sitä alkaa ärsyttää muumiperhe, se menee leiriytymään rannalle ja kokee itse inhoa ja samalla mörkö on lentämässä aika tummasävyisesti kohti sitä saarta. Se on kiehtova tarina itsenäistymisestä ja kasvusta ja kehon muuttumisesta. Jotenkin lapsena ei tajua,
En mä tajunnut sitä silleen, että mä mietin sitä jännittävänä meriseikkailuna. Kyllä. Mutta se on musta upea teokset, mistä löytyy tasoja, mutta saat kaivaa niitä, jos sä haluat. Joo. No siis mähän luen muumeja paljon mun pienemmälle lapselle, mikä on nyt siis niin kuin menee esikouluun syksyllä. Mutta juuri se, että ehkä niitä voi, mä en ole koskaan tälle ajatellut noita, mutta oot varmaan oikeassa, että ne on Lue hyvin. se, koska musta se jotenkin sitä alkaa ärsyttää se muumiperheen muumiperseily ja se on silleen, että this is enough. Sitten se menee rannalle ja katsoo niitä merihevosia, jotka on sellaisia hevosia, hoikkea, kuumia hevosia ja se on silleen, että mä en ikinä voisi näyttää tolta. Onko se, kun se rakastuu niemmoiseen hevoseen siinä? Ehkä. Joo. Varmaan. Mä oon itse asiassa lukenut tämän mun tyttärelle. Tämä on ainakin joku semmoinen, missä se johonkin semmoiseen hevoseen rakastuu ja sit se... Ja eikö siinä ole se, että sitten cut to mörköön, joka lentää jotenkin paha enteilevästi joo, se kohti. leijuu tulee sieltä, joo kyllä. Ja sitten meri jäätyy ja se lähenee. Se on musta hienoa, kun se on tavallaan satu lapsille, mutta siinä on semmoisia tummia sävyjä. Kyllä. Niin kuin elämässäkin on kontrastia, meillä on valoa ja varjoa ja ne on olemassa yhtä aikaa aina. Jep. Joo. Mentiinpä syvälle tässä. Mutta se on ihan totta ja mun mielestä on tosi kiva, että sä oot noin nyt kiva sanoa, että tästä kiva tutustua suhun ja nähdä, miten aito henkilö sä olet, niin kun, koska onhan mullakin susta tietynlainen julkisuuskuva vain juuri sen niin kuin TV-ohjelman ja niin kuin tämän kautta, mitä on. Ja sitten tämän äänen kautta. Onko sä muuten tehnyt koskaan radiojuttuja tämän podcastin-homman lisäksi? En ole, enkä oikeastaan äänimainoksiakaan. Okei, mikset? En mä tiedä. Sehän olisi ihan täydellinen siihen. Niin kuin. En mä tiedä. Jotenkin tämä on lirvahtanut tälleen. Mutta se on jännä tarina, jos mietitään TV-uraa. Mähän tein 15 vuotta HKV:tä, kotivideo-ohjelmaa. Niin se oli myös oudon, ensinnäkin mä oon tosi kiitollinen siitä, että mä sain tehdä noin pitkään, eniten katsojille, että se on tärkeintä mulle, ehkä voin mennä syvemmin siihen ohjelmaan myöhemmin, mutta se oli oikeasti niin kuin yhden miehen näkemys, koska mä toimitin, kirjoitin, juonsin, välillä ohensin sen. Että mä istuin jossain hipster-kahvilassa ja kirjoitin sitä. Että se on oikeasti niin kuin yhden ihmisen näkemys. Ja sitten se kuvattiin monesti robottikameralla studiossa, että siellä ei ole ketään muita. Siellä on prompteri, kamera minä. Niin mä olisin voinut kuvata siinä jossain mun vessassa yksin. Tai vähän niin kuin proto-someajan meininki, mutta sitten sillä saattaa olla 500,000 katsojaa viikossa, joka on niin kuin absurdi. Iso määrä. Absurdi ajatus. Niin kuin se oli myös hyvin yksinäistä aikaa tämmöiselle sosiaaliselle, no mä en tiedä, sosiaalinen ja sitten jotenkin myös introvertti. Mutta niin kuin erikoinen etappi mun elämässä ja aika pitkä. Joo, 15 vuotta on pitkä aika ja niin kuin, kyllä mä haluan siitä sinänsä puhua, mutta puhutaanko musiikista vielä? Puhutaan musiikista, koska se on yksi juttu. Dark Country on yksi homma, mistä tunnetaan. Sitten mä löysin tämmöisen tiedon netin syövereistä, että sä olet sun veljes, mutta se oli hauskaa, että siinä ei lukenut, että mikä on se yhtye tai niinku tämä, missä sä oot käynyt, mutta sä oot käynyt tämmöisellä, mun on pakko lunttaa, täällä oli tämä Frankenstein, eikö se ollut tämä? Genius Albert Frankenstein. Niin, juuri näin. Tällä nimellä. Artisti. Arni on se mun veljen friendin bändi, joka on ehkä doom metal, on hänen itse jotenkin ehkä keksimä. Se on hyvin outoa sellaista alkemistista, Cthulhu, Lovecraft, mä tykkäsin tästä. Mun veli on kiehtova hahmo. Mun veljen verrattuna mä oon eniten Juha Sipilä peruspertti. Okei. Joo, että mä oon se laimennettu versio. Joo, mutta siis onko Arni se bändin nimi? Joo. Okei, mutta mun veli on kaikki sen bändin jäsenet. Joo, mä ymmärsin, että Arni on sun veljen nimi. Siitä, kato. Mun veljen toinen nimi on Arni. Se on tullut siitä, joka tarkoittaa niin Kotkaa. Joo. Mun vanhemmat antoi meille kaksi nimeä, toisen Pakana ja toisen Kristitty nimen. Ja sitten lapsi saa itse päättää, kumman tien hän valitsee. Minä valitsen Pakanatien. Comes as no surprise. Mutta ehkä ihan oikea tie. Näin mä sanoisin. Joo. Mutta sä oot ollut siis siinä laulamassa tai tämmöisellä niin kuin, en tiedä, artistinimi, peitenimi, mikä se on, niin oliko se joku syy, miksi sä et vetänyt itsenäsi? Joo, siis se projekti on niin huuruinen, että mä en myöskään halunnut mitään niin kuin ekstra huomiota jotenkin ton TV-kontekstin kautta, koska se on niin sellaista ihme-alkemia, lonkeromeininkiä. Se Arni-projekti, niin mä mieluummin mä oon tuntematon mysteerihahmo, koska mun veli ei laula sillä tavalla niin tuommoista, niin kuin mulla on enemmän tämmöinen niin kuin sankaritenori ääni välillä. Jos niin halutaan, niin sitten mä halusin olla vaan salanimellä esiintyvä hahmo, joka laulaa ne biisit, missä semmoista vokaalia tarvittiin. Mutta se on huuruista
meininkiä pimeältä puolelta. Joo. Mutta sä et onko se bändi vielä voimissaan tai sun veli sen kanssa? En mä tiedä. Joo. I don't know. Okei. Läheisiä veljen kanssa selkeästi sitten. Niin. No siis nämä on salaperäisiä salatieteen kiemuroita. Joo. Mä en tiedä, siis sillä on, kyllä mä luulen, että se on aktiivinen. Ja siis se on ollut ainakin jollain levyyhtiöllä, joka on joku itä-eurooppalainen, jostain Kardashistanista. Mistä, kuka tietää? Okei. Mystistä meininkiä. Joo. No, miten sitten Dark Countrysta vielä lyhyesti, koska se mitä Spotify ainakin näytti, niin nyt ei ole muutamaan vuoteen tullut mitään biisejä tai mitään muutakaan. Onko se bändi kuopattu? Ei kuopattu, mutta hän on tauolla. Hän on Formaldehydissä. Myös näin Jamia eilen. Meillä on hyviä biisejä. On jotenkin, mitä sanoisin, laatikossa odottamassa, mutta Jamilla oli muita työprojekteja ja muuta säätöä, niin me tietoisesti laitin Dark Country pauselle. Joo. Ja sitten se oli pandemia ja jotain muita. Ilmeisesti oli maailmanlaajuisia jotain flunssia. Niin sitten sen aikana mä töräytin pystyyn tämän mun pop-fantasia, eli Saint Shadow-projektin, jossa mä oon saanut toteuttaa mun sitten semmoisia populaarikulttuuriasioita, mitä sitten on Dark Countryin ei ehkä niin, tai jotka ei sopinut siihen. Joo. Että se on vähän niin kuin eri maailma. Kyllä. No tää on siis se sitten yksi syy myöskin tää Saint Shadow. Sä oot siinä ihan soolona niinkö? No siis Joni Bodoravkin on toinen puolisko ikään kuin Saint Shadow-projektista. Hän on musiikillinen neroi itse asiassa myös End of You-bändistä. Joo. Ja sitten on myös masteroinut ton levyn. Niin Dark Country-musiikin. Sitten me Jonin kanssa alettiin pandemia-aikaan tekemään tätä pop-juttua. Koska se varmaan lähti siitä, että Joni oli tehnyt jotain demoja, jotain pianojuttuja, pianoasioita, mitä rakastan itse paljon, mikä ei tavallaan kuulu tuohon Dark Country-maailmaan. Joo. Niin siitä syntyi eka biisi Brooklyn's Burning, joka on kanssa eka sinkku ja eka video, joka on sitten kuvattu iPhone 13 Brooklynissa. Se pandemia-aikaan se video löytyi internetistä. Niin se oli niin eka biisi ja sitten siitä alkoi kehittyä Saint Shadowin underground popkulttuuri. Taidepommi. Mutta siis niinku, sehän on, niinku popmusiikkiahan se on ja vähän ehkä just tämmöistä alternative poppia. Joo. Mutta esimerkiksi Brooklyn Burning, en osaa lausua hienosti englantia kuin sä, mutta siis nehän oli kaikki hyviä biisejä. Siinä on nyt niin kuin 3 biisiä tullut, eikö näin? Joo. Ja nytten tällä viikolla, kun sulla tulee 4. biisi. Joo, 24. päivä tulee Dalleluja, eksklusiivinen tieto Dalleluja, joka on varoittava tarina rahahimosta. Se on vähän niin kuin pari tuolle Stupid Games-videolle, joka oli toinen tämmöinen kuluttamisen ja kapitalismin tutkielma siitä aiheesta. Kun sitten taas Brooklyn's Burning on semmoinen haikea, ehkä tarina siitä teini-iän kaihosta Amerikkaan ja populaarikulttuurin siihen, minkä parissa me ollaan kasvettu. Ja Neon Star, 3. oli masennuksesta ja itsetuhoisuudesta kertoi mulle. Okay. Että se video siinä on androidi, jonka sydän on, se kokee eka kertaa sen, että sydän on palasina ja hän miettii itsetuhoa. Okay. Se oli mun tapa käsitellä niitä tunteita. Joo. Onko sulla ollut siis tämmöinen synkkä vaihe elämässä jossain kohtaa? Okay. Joo, mä käsittelin niitä siinä. Mä sitten kysyin Mieli ry:ltä, että haluatteko mukaan tähän niin videon julkaisuun, koska mä haluaisin puhua tästä. Joo. Ne sanoi, että ei kiinnosta. Mä olin okei, fine, julkaisen tämän ihan. Mä en lähde sanoa, koska mä teen mun päivätyön ohella ja tehdään heidän kanssaan yhteistyötä, mutta siis niin kuin miksikä se ei käytännössä, niin, siis niin, hyvään ajatukseen, hyvään tarkoitukseen. Niin. Mä olin vaan, että voinko tägätä teidät tähän, voitko näennäisesti tai nimellisesti olla tässä yhteistyössä, mutta ei, whatever. Mutta se oli tapa käsitellä näitä asioita ja siihen myös yksi lyhyt leffaprojekti on tulossa sen periodin marinaadista, joka vuosi sitten kuvattiin Arizonassa. Se on semmoinen aavikkotarina. Mutta taiteen keinoin on käsitellyt sisäisiä maailmoja. Kyllä. No sehän on hyvä keino oikeastaan käsitellä kyllä, koska sitten sen pystyy monesti vielä jotenkin tietyllä lailla saamaan ulos itsestään. Ja monetisoimaan. No. Se on tärkeintä. Ei, mutta joo, tosiaan, että nämä on ollut, mä tykkään ajatuksesta, että niin kuin itse asiassa kotivideotkin oli tavallaan semmoinen Trojan hevonen. Joo. Tai tapa käsitellä, tai laittaa yllättäviä teemoja tommosen mainstream-tuotteeseen. Mua on aina eniten kiinnostanut mainstreamin ja marginaalin se leikkauspiste. Että miten me voin ottaa marginaalista vähän niin kuin anarkistisia, haastavia, outoja, yllättäviä ideoita ja suuntauksia tuoda ne niin kuin isolle yleisölle.
vaan niin kuin mun ajatus on lisätä keskustelua ja lisätä ihmisten niin kuin tavallaan itsemääräämisoikeutta ja miettiä, onko järkevää katsoa TV:tä, onko järkevää kuunnella tätä poliitikkoa tai uskonnollista johtajaa tai muuta. Vaan niin kuin saada ihmisiä, laittaa tuoreita tuulahduksia ihmisten päälle. Herättää ajatuksia. Joo. Mutta onko sulla joku oma sitten semmoinen niin kuin agenda siinä? Miksi sä haluat herättää ajatuksia vai haluatko sä oikeasti vaan niin kuin universaalisti hyvää niin, että sä haluat vaan, että ihmiset oikeasti ajattelee omasta puolestaan, eikä niin, että joku ohjaa niitä? Miksi sä luulet, että mä haluan hyvää? Tämän takia mä kysyin, että World domination. Ei siis yleisesti, mehän itse täällä maailmassa toimitaan. Mä että kaikki me toiminnalla voimme tehdä maailmasta paremman. Kyllä. Mä oon tämmönen positiivis, naivi ihminen. Tai ehkä, näin mä ajattelin, miksi olla ikävä, jos voit olla kiva. Niin mä myös haluan ehkä just vähän hämmentää, herättää ajatuksia ja muuttaa maailmaa. Tehdä keskustelusta, tehdä maailmasta kiinnostavamman paikan. Eikä siinä sen kummempaa. Ei siis hienoa. Siis näin mä oletin ja sen takia mä sanoin, että onko se tämmöinen. Joo. Ja sitten idea siitä, että popin kautta käsitellään vaikka yhteiskunnallisia asioita, mutta ilman, että ollaan super ikään kuin NS-tylsiä. Kyllä. Vaan mä oon myös viestintää on ollut Miltonilla töissä 2,5 vuotta. Mä haluaisin oppia viestinnän paremmin, joka musta yleisesti on suomalaisilla vähän huonosti hanskassa. Joo. PR ja viestintä, koska meidän kieli on hyvin painava ja tämmöinen shamanistinen. Niin small talk ja semmoinen niin kuin kupliva sosiaalisuus on haastavaa. Niin se on mua kans pitkään kiinnostanut ja komedia on, jos mä olen 15 vuotta yhtä komediaprojektia, se on viimeistään ikään kuin terottanut sen miekan tai sen kynän. Joo. Että tavallaan se on vähän niin kuin viestinnän masterclass, kun komedia tekee paljon. Se, että miten tämä yksi ajatus saadaan mahdollisimman nopeasti kommunikoitua toisiin aivoihin, niin se komedian tekeminen auttaa siinä viestinnän kentällä myös niin kuin ajatusten siirrossa. Joo. Nyt mä vedän ihan Stetsonista, mutta sä puhuit stand-up niin kuin siitä burleski-hommista, että se on niin kuin sun stand-up show, niin teekö se niin kuin stand-upia siinä? No siis mä luokittelin sen. Kyllä siis se on niinku stand-upin näköistä ja kuuloista. En mä stand-upia tehnyt silleen niinku kiertäen tai niinku klubeilla käyden, mutta silloin tällainen mun juontojutut on aika stand-up-henkisiä nykyään. Meillä oli meidän oma Fiona Timantin kanssa, meillä oli Temple of Teas-klubi Apollossa, iso burleski show. Joo, mä näin. Niin, se on aika stand-up vibes ja sit mä Maxim Fedorovin kanssa, joka on yleensä Kiovan kirjavaihtaja. Hänellä oli semmoinen stand-up-ilta siellä, mä töräytin 10 minuuttia. Siis se on vaan, mä oon kirjoittanut komediaa, niin se on tavallaan yksi sektori, mikä on musta kiehtovaa ja kiinnostavaa, semmoinen kansalle puhuminen ja ihmisille niin kuin oraalisesti höpöttäminen. Se on musta kans hyvin lähellä meidän noita Kalevala ja muita kansanperinne traditioita, jotka on ollut puhetta ja tarinoiden kertomista, sehän on niin kuin aika lähelle sitä, niin kuin nykyään stand-up on. No se on aika, stand-up on niin riisuttua, sähän oot siinä vaan käytännössä mikrofoni, sinä ja yleisö. Jep. Ellei ole sitten tämmöinen joku Carrot Top, mikä tekee ymmärtääkseni niillä propeilla sitten sitä niin kuin komiikkaa. Mutta joo, sitä on niin, ja siis komedia on niin kaunis ja siis vaikein laji kirjoittaa ja tehdä, kuten moni tietää, mutta se on niin elimellisen tärkeä ihmisten hyvinvoinnille ja hengissä säilymiselle. Kyllä. Ja ehkä just se vielä pervojuttu siinä on, että se ei saa olla liian arvostettua. Meillä ei ole komediapalkintoa, komediatohtorin arvonimeyksen pitää näyttää siltä, että se vaan valuu ihmisistä ulos siltä kuin pehmiskoneesta valuu pihalle. Et sen takia sitä ei voi nostaa semmoiseen niin kuin kiasma-taide-sektorille, vaan sen pitää säilyä niin kuin kansan taiteena. Ja se on musta super kiinnostavaa siinä. Se on vähän niin kuin tavallaan kiittämätöntä, mutta tavallaan toisaalta ihmiset on valmiit maksamaan stand-up-keikoista jonkun verran niin kuin sillä. Se niin kuin nauru, ehkä tämä niin kuin komedia opetti mulle sen, että sehän on asia, mitä sä et voi kontrolloida, koska jotkut asiat naurattaa sua. Se on vähän niin kuin asiat, mitkä sua pelottaa, kiihottaa, naurattaa. Ne on, mä kutsun niitä niin kuin saman hämärän kujan viereisiksi roskiksiksi. Ja ne menee myös limittäin. Joo. Ja siksi meillä on kauhukomedioita tai kauhuleffoissa on jotain pervokohtauksia. Että ne on niin kuin meidän liskoaivojen alitajuisia tunteita ja ne on musta äärimmäisen kiehtovia. Se sektori, mikä ohjaa meitä, vaikka me kuinka esitetään jotain siveää toimistotyöntekijää, niin siellä jakun alla kuplii. Okei. Okay. Onko sulla, heitä nyt mulle sitten vielä tähän ja kuulijoille, onko sulla jotain suosikki, siis niin kuin, mä itse rakastan siis stand-up-koomikoita. Joo. Niin onko sulla Suomesta tai
ulkomailta jotain suosikki stand-up-koomikkoa? Mä seuraan noita koomikoita aika paljon. Mun mielestä esimerkiksi nyt, kun oli Tom Bradyn roastas, Nikki Glaser veti ihan superhyvän setin. Se oli ihan mahtava. Ja se on kiinnostava hahmo, kun se on niin kaunis ja semmoinen Barbien omainen, tai hänestä on tullut semmoinen. Semmoista super kiehtova se urakohta, missä hän on nyt. Sitten Your Mama's House podcast on musta upea ja ikonen, niin kauan kestänyt se, niin kuin, varsinkin tässä ajassa ja pandemia-aikana sillä oli selkeä tarve, koska se on niin törkeä ja niin säännötön. Niin kuin tavallaan, että ne tekee mitä vaan, sanoo mitä vaan ja ihmiset oikeasti haluaa sitä. Ja sitähän komedia on myös sitä, niin kuin, silloin on se tietty katarsis ja sanotaan asiat, mitä sä todellakaan et saa sanoa maailmassa, jossa meillä on entistä enemmän. Tai tällä hetkellä aika paljon sääntöjä somessa. Miten puhutaan ja kenestä saa sanoa mitä vaan. Ne on silleen täältä tulee Kathy Griffin, toinen tosi kiehtova hahmo, joka oli 6 vuotta kanselloituneena ja nyt taas kiertää. Ai kiertää, joo, sitä ei ole näkynyt vähän aikaa. Ja se koko tarina on, kaivappa se esiin, että mitä Trumpin hallitus sitä hänelle yritti tehdä, kun se oli siis lentokiellossa. Ai jaa. Ja kun hän ei voinut kiertää, se oli siis epäiltynä. Se oli salaliitto Yhdysvaltain presidentin murhaamiseksi, mistä häntä epäiltiin sen yhden kuvan takia, joka oli aika raju kuva, mutta silti se pitäisi olla ilmaisun vapauden otsikon alla, niin sitä oikeasti epäiltiin presidentin salamurhaamisesta. Jotain rouvashenkilöä. Sillä, että onko tämä kuinka realistinen uhka, mutta en tiedä. Mutta siitä me nähdään, että komedia on, sen pitää olla vaarallinen, siellä pitää olla aseita ikään kuin hyvässä mielessä, ehkä vähän niin kuin horjuttaa tehdä reikiä hallitukseen ja ajatusrakenteisiin ja semmoisia, jotka aina sitten alkaa kontrolloida kansaa. Se on tärkeää. Kyllä. Äijä on ihan turpoahdettu meininki päällä, mikä on mahtavaa. Sitten musta on kiva. Mä nautin tästä. Mä saan se on se amfetamiini, mitä sä laitat meitsin siihen juomaan. No sä käskit laittaa piripintaan. Niin otetaan yksi väliinkku, niin ihmiset tietää, mitä ohjelmaa ne kuuntelee. Ja jatketaan sitten Sampon kanssa. Ihmisraastin niitä on lastenohjelma. Halo? Onko ihmisraastin? Ihmisraastin podcasti on tulilla ja Samu istuskelee Sampo Marjomaan kanssa Raasto-studiossa ja ollaan jo puhuttu jos vaikka ja mistä. Äsken vähän stand-upista, mikä on lähellä myös mun sydäntä ja ymmärtääkseni myös tämän vastapäätä istuvan herran sydäntä. Haluaisin puhua kuitenkin vielä Sampo sunkaan Saint Shadowsta. Yes. Ja ehkä sun uudesta biisistä, mutta myöskin tästä koko projektista. Sä kuvasit sitä popiksi. Ja sä oot tehnyt musiikkivideoita. Onko niihin kaikkiin biiseihin tullut musiikkivideo? Joo, kaikki mitä on pihalla. Eli nyt tulee 4. sinkkujen video. Joo. Eli onko tää niinku ollut tarkoitus, että sä haluut siis tehdä jokaiseen musiikkivideon? Onko sulla joku ajatus siinä, että sä haluut sen YouTubeen tai johonkin muualle levitykseen sitten niinku? Se on vaan lirvahtanut sillä tavalla, mutta myös tähän mun tämmöistä niin kuin aikuisiän leikkiä ja oikeasti ehkä elän parasta elämääni, koska mä oon elokuvaohjaajakoulutukseltani, mutta tää on niin kuin mä oon löytänyt elämässäni ihmisiä ja löydän edelleen, jotka on valmiit leikkimään ja niin kuin ammattilaisia tai sitten vaan niin kuin, kiihottuneita harrastajia, jotka haluaa viettää yhden päivän musiikkivideopyllyilyn parissa. Ja se on niin kuin paras tapa tutustua ihmisiin ja mulle ainakin semmoinen äärimmäisen täyttymyksellinen tapa elää elämää. Että meillä on projekti ja sitten me tehdään se ja niin kuin, tehdään sitä mahdollisimman prestiisiä ja ammattimainen, ja koska siitä tulee ammattimainen, koska on ammattilaisia. Ja mielellään mäkin itse lähden niin kuin intohimo-projekteihin vaikka näyttelemään tai tekemään mitä vaan. Intohimo on supertärkeä ja sitä on vähemmän tuolla ehkä ammattimediakentällä. Että se on mulle tärkeä tapa pitää se liekki palaamassa, miksi mä oon ylipäätään lähtenyt tähän meininkiin. Saint Shadow on tekosyy ja syy tehdä kaikkia tätä. Ja siis mä oon ohjauksen ja ohjaamisen lisäksi myös art direction lähellä sydäntä, niin noin suurin osa valokuva-asioista, missä mä oon itse messissä, on mun art-direktoroimia tai yhteistyössä sen kuvaajan kanssa suunnittelemia. Niin se taiteellinen kokonaisuus on mua kiehtova asia, että minkä väristä tämä on, minkälaiset lavasteet, puvustus, typografia, kaikki tämä. Joo. Mutta siis kuulostaa siltä, niin kuin siis, mun on vaikea ehkä puketta sanoa, jos mä yritän, niin sulla on niin tommonen äärimmäinen määrä siis niin kuin luovuutta selkeästi sun sisällä. Jotenkin tuntuu, että se niin kuin varmaan kupliikin ulos susta tai niin kuin näin. Niin miten sä siis, niin kuin, miten sä oot oppinut valjastaa sen tommoseksi niin kuin tavallaan hyötykäyttöön? Tämä on hyvä kysymys. Mä oon tehnyt lapsesta asti
tollaisia projekteja. Joo. Mä olin 10V, kun me tehtiin ensimmäinen kotivideo Nightmare on Elm Street versio 10V, jossa esitin useampaa roolia. Esitin myös jotain sellaista kuumaa babyä, niin kuin kauhuilla, koska musta se oli reipasta olla 10-vuotias drag-artisti. Kyllä. Joo. Mozart aloitti myös nuorena. Mutta se vaatii siis sellaista niin kuin kaaoksen hallintaa, Joo. kaaoksen hyväksymistä, kaikki on kaaosta ja sitten siitä jotenkin sitä, että ei pelkää sitä kaoottista olotilaa, mutta siitä niin kuin järkevän tekemistä. Ja sitten vaatii varmaan tiettyä alfakoira aivoa, että sä tykkäät johtaa ja sä et stressaanut liian helposti, koska se on niin kuin stressaavaa, mutta mä näen sen vaan niin kuin upeana. Niin kuin ne on haasteita ja joukon hallinta kysymyksiä. Mutta siis se on parasta mun mielestä viettää aikaa hyvien ihmisten kanssa. Ja esimerkiksi Neon Star vaikka se oli mulle niin vaikea aika, mä näen siitä videosta, että mä oon oikeasti sisäisesti aika rikki siinä. Mm-hmm. Mä en tiedä näkeekö muut sitä, mutta mä itse näen, kun mä hakkaan sitä laattolattiaa surullisena Androidina, mä oikeasti hakkaan sitä silleen murtumispisteessä olevalla kädellä. Niin joo, siinä oli se aspekti, mutta se auttoi mua myös käsittelemään sitä vaikeaa aikaa, että mä tein sitä tuollaisen, kun ankkuroin siihen aikaan ja tunnetilaan että mä olin tavallaan paljaana sen tunteen kanssa, mutta samaan aikaan se kuvaus oli tosi kaunis päivä, koska ne oli kaikki ihmisiä, joihin mä luotan. Siellä oli Minna Lehtinen, ystäväni, tehnyt Super Cateringin 90-luvun teemalla, oli nakkisiili paikalla, myös vegaaninen. Että se oli myös semmoinen niin kuin tärkeä hetki. Ja se biisi muutenkin on, yleensä kun mä olen julkisuudessa kauan, niin mä en yleensä mielellä puhu hirveästi yksityisasioista. Joo. Mutta esimerkiksi siinä mä haastoin itseni, kun se koko ikään kuin motiivi siinä biisissä on se hate to tell you that I'm not okay, hate to tell you that I'm not. Se kiertävä, jota mä en ikinä, mulla on vaikea sanoa ääneen tommoista, että hei, mä en ole ok nyt. Mulla on vaikea yhä sanoa se edes tälleen niin kuin leikkimielessä. Mutta miksi se on vaikea? Onko se toisen julkisuus vai joku muu? Varmaan myös se, niin kuin, että mä oon hahmo, joka tykkään pärjätä ja tehdä, ja mä oon se, joka on kriisitilanteessa tosi hyvä. Joo. Eikä mä oon silleen valmis toimimaan. Ehkä mä olisin entisaikana ollut se joku sotilasluolamies, joku, joka on valmis aina puolustamaan, hyökkäämään. Niin tavallaan se niin kuin oman haavoittuvaisuuden ja sen niin kuin huonon olon tunnustaminen on vaikea. Koska mä oon yleensä ollut se, joka kannattaa muita johtaa ja ohjaa tätä laivaa. Mutta siinäpä niin. Opin. Mutta siis tämähän on mutta onko tämä, mua kiinnostaa jopa niin ajatella, että onko tämä sun persona asia, siis varmasti myös sitä, mutta onko tämä myös meidän yhteiskunnassa, ehkä jopa suomalaisessa yhteiskunnassa se, että meidän miesten pitää jaksaa ja pärjää. Tai ehkä jopa ei vaan suomalaisessa, mä väitän, että ihan maailmalla, koska aika paljon puhutaan nykyään miesten siis niin kuin mielenterveyshaasteista ja siitä jaksamattomuudesta ja kaikesta semmoisesta. Niin. Ja se on hienoa, että siitä puhutaan, että enää ei tarvitse olla se niin kuin stiff upper lip ja niin kuin älä näytä tunteita. Totta kai se on musta, pitää olla balanssi siitä, että kaikessa, mutta se on hyvä, että tästä asiasta puhutaan ja mielenterveys on nyt asia, mistä niin kuin julkisuuden henkilöt ja muut on valmiit puhumaan. Että tämä oli mun kontribuutio ja opin kappale tässä. Ja tosiaan toinen, mistä mainitsin, lyhyt leffa, mikä me kuvattiin Amerikassa, oli mua nauratti ajatus siitä, että voisin mennä terapiaan tai keskustelemaan jonkun kanssa, mutta sen sijaan teen tällainen minituotannon Arizonan autiomaassa, jos esitän tällaista kristillistä amerikkalaista pastoria, joka romahtaa autiomaassa niin kuin amerikkalaisen kuvausryhmän edessä. Silleen, mitä järkeä tässä. Mutta joo, se on aika rajua materiaalia. Siinä oikeasti niin kuin mä näen, että mä niin kuin romahdan ja niin kuin itken. Ja joo, se kuvausryhmän Amerikan Bob ja John oli vähän silleen, että aha. Oho. Mutta oliko se aito tunnereaktio? Oli. Joo. Mutta tajusko ne, että se on aito, vaan ajattelin, että sä oot vaan sikahyvä näyttelijä. Että hän on, tässä on Suomen Meryl Streep. En mä tiedä, se reaktio oli niiltä aika vahva. Tai se, tiedätkö sä aistit silloin, milloin toinen paviaani laumassa on silleen, oh shit. Niin, se ei ole enää vaan silleen, että wow, sä teit ton tosi hyvin, vaan ne varmaan aisti sen, että tämä on enemmän kuin, että nyt hän larppaa tässä. Joo. Mutta tämä oli hauskasti sanottu siis sulta tämä, että voisi mennä terapiaan tai hakea jotain muuta apua. No tämä ohjelmahan Ihmisraastin on alkanut käytännössä siitä, että mun entinen juontopari, ketä vieläkin käy välistä juontaa, niin hänellä oli isoja haasteita mustasukkaisuuden kanssa. Ja mehän ollaan käytännössä lähdetty tekemään niin kuin terapiaa 15 jaksoa, ne ensimmäistä jaksoa, liittyen mustasukkaisuuteen. Miten siitä voi päästä eteenpäin ja näin, että jokaisella on oman keinonsa. Joo, ja tärkeintä, että sä vaan niin etit niitä keinoja ja löydät jonkun.
kuin se, että sä jäät säälimään itsesi sohvalle. Sen opin. Niin kun me ollaan laumaeläimiä, niin se vaan helpottaa, kun sä höpöttelet ja puhut. Ja sitten kun me ollaan kaikki, niin kuin ihmiskunta on ollut niin kuin tavallaan suuressa aikajanassa vähän aikaa olemassa, mutta meitä on ollut niin monta polvea, että kaikki nämä tunteet on koettu aiemmin ja näin, että se ei ole ihan niin kuin originelleja asioita. Niin niiden, niin kuin, ne ei ole mitenkään häpeällisiä. Kaikki ihmiselon aspektit vaan puhut ja kohtalotovereita löytyy kyllä. Kyllä. Joo, toi oli hyvin sanottu. Mä oon samaa mieltä. Ja kaikki musiikki tietyllä lailla on ehkä tehty. Mä väitän, että jokainen sointu on soitettu, mutta ei välttämättä ehkä samassa järjestyksessä tai riffi niin kuin tehty. Joo, ja se on semmoinen myös, se on ehkä aika trendikästä sanoa, että ei ole mitään uutta, mitään. Niin kuin ihan sama. Aina löytyy, niin kuin nyt en mä puhunut susta, vaan ylipäätään semmoista tämän ajan tendenssi puhua, että kaikki elokuvat on tehty. Ei ole, niitä komboja on kuitenkin loputon määrä ja kaikki me ollaan uniikkeja, että mun tulkinta jostain tässä sun tulkinta tästä on niin kuin uusi ja se voi olla täysin tuore ja uusi näkökulma. Ja musiikki on mun mielestä myös tärkeä. Ja siis semmoinen, totta kai sen takia se on niin rakastettu taidemuoto, kun se menee suoraan meidän tajuntaan, niin kuin ääni ei mene minkään filterin läpi, toisin kuin joku visuaaliset. Mun pyllykuva internetissä menee jonkun käsittelykeskuksen läpi, mutta musiikkihan, niin kuin joku haju, menee suoraan tuonne alitajuntaan. Niin hajuhan ymmärtääkseni on voimakkain niin kuin herättää muistijälkiä ihmisessä, siis niin kuin tuoksut, että jonkun tietyn tuoksun annat jollekin ihmiselle, niin se niin kuin aivot reagoi siihen välittömästi. Eli pitäisi olla joku konsertti, missä on myös eri hajuja. Muistatko John Waters, Pink Flamingos? Ei, Polyester-leffassahan oli semmoinen Scratch and Sniff-kortti tuli mukana. Divine esitti siis se, Divine, hänen päätähtensä esitti kotirouvaa, jolla on yliluonnollisen tarkka hajuaisti. Ja sitten oli Scratch and Sniff-kortti ja siinä oli erilaisia vulgaareja tuoksuja. Tässä oli yhdistetty ääni, kuva ja haju tässä taideteoksessa. No niin, tästä tulee uusi taideprokkis haltuun. Mut siis Saint Shadow'n biisi Hallelujah, en osaa välttämättä sitäkään lausua oikein. Hallelujah. Niin, se tulee nyt 24.5. perjantaina, eikö niin ulos? Hän tulee ulos, joo. Siinä on huuruinen video, joka on kuvattu LED-screen-teknologialla kuin Mandalorian. Ei ole sama studio, mutta ikään kuin green screenin seuraava askel, eli se maailma. Jaakko Rinteen kanssa on tämä konseptoitu ja ohjattu video, eli Jaakko itse asiassa rakensi sen maailman, 3D-maailman etukäteen, että kuvauksissa se maailma on mun takana. Se, mitä siinä on, ne huuruiset maailmat oli siellä jo silloin. Okay. Se on kiinnostava tapa ja me haluttiin tällä myös teknisesti kokeilla tällaista niin kuin uutta teknologiaa, joka on niin kuin erilainen immersio. Onko tuommoisia paikkoja Suomessa vai? On niitä joo. Niitä alkaa olla. Se on niin kuin uusi teknologia, uusi niin kuin erilainen tapa tehdä, töräytellä asioita. Mutta Hallelujah on siis, ehkä eka inspiraatio oli Jeff Bezos, Nalle Valruus, tällaiset hahmot, joilla on hilloa, jotka on tavallaan niin kuin menestyneet, mutta kysymys siitä, että mitä sitten kun sä oot saanut sen kaiken, mitä sitten tapahtuu. Siksi se alkaa ideasta vuoren huipulla istumisesta, mutta ukkosen ääni kuuluu, joka tavallaan mä kirjoitin. So you won the rat race sitting on a mountain top. Can you hear the thunder rumbling? Se on lähestymässä, koska siellä sun ei kannata olla vuoren huipulla, jos salama iskee. Jaa. Mutta siinä ehkä syvin kysymys on se, kuka on se Jumala, jolle sä rukoilet, joka on se meno kertosäkeiseen. Dalle. Se on tämmöinen inhimillinen, ehkä tutkielma ahneudesta. Ja siinä videolla esitän erilaisia hahmoja, niin kuin tällaista American Psycho-tyylistä miljonäärisikailijaa ja sitten kulttijohtaja, joka on kuin Jared Leto, mutta mä näytän aika jotenkin kristushenkiseltä myös. Ja sitten siinä on semmoinen NS-proletaari, mikä visio oli niin kuin Zalandon lähetyskeskus, mutta helvetissä. Koska siellä on se HR Giger selkäranka ja sellaista niin kuin pahvilaatikoiden kanssa. Mä täysin mielestä, että nythän elämme pahvilaatikoiden kulta-aikaa. Koskaan maailmanhistoriassa ei ole näin paljon tarvetta pahvilaatikoille. Mistä se johtuu? Siis tästä Temu, Zalando. Lähetellään kaikkea. Koko ajan pahvilaatikkoon menee tavaraa. Mutta joo, mä haluaisin, että siinä on semmoinen pahvilaatikon kanssa työstävä henkilö, joka on se kertoja. Ja sitten ne kaikki sotkeutuu hänen neuleestaan lähteviin punaisiin lankoihin. Lyhykäisyydessä. Se oli tavallaan lyhykäisyydessä. Mutta siis, onko tämä niin kuin, mä nyt ymmärtäisin tämän näin, että
että on tietynlainen niin kuin protestilaulu ehkä just sitä rahaa ja ahneutta vastaan. Mä tiedän, se protesti, niin. Se on vaan niin kuin, tämä on näin, who's the God that makes you pray, dollar. Ei se sano, että se on hyvää tai pahaa. Tosin siinä on se räppiosuus, joka on se outo, mitä me nimettiin, se hahmo nimellä Venom-klonkku. Se musta semmoinen niin kuin öljyinen limaörkki, joka oli itse asiassa kunnianosoitus Return of the Living Dead -elokuvalle, upea komedia, zombie-komedia, wow. Niin kerta kaikkiaan hän on ehkä se niin kuin protestiääni, koska siinä yllätys-ysäri-räppiosuudessa räpätään niin rahasta ja se sun on niin paljon rahaa, että sun arkun kansi ei mene kiinni. Semmoista. Ja siinähän on vähän tämmöinen viittaus, että little boy heart still bears a gash, you cannot treat a wound with cash. Että ehkä tässä on joku lapsuuden asia, mitä yritetään tilkitä, mutta se on käteisellä, että voi hoitaa haavaasi. Näin se on. Niin. Mutta toisaalta mä sanon, että raha pyörittää maailmaa, raha ratkaisee asioita, ei kaikkia, mutta joitain käytännön juttuja. Tämä oli vaan tämmöinen, mun mielestä kun nykyään myös raha ja tämmöinen prestiisi ja kulta, money, make it rain juttu on osa meidän populaarikulttuurikuvastoa, niin mä haluaisin myös esittää tällaisen pienen kysymyksen, mikä tässäkin myös lyyrisesti on, että ehkä sä oot hukkumassa, kun sä you made it rain, koska sä laitat sen satamaan niin paljon, niin voi, että sä olet pysyvästi veden alla ja hukut. Niin, eli sä tavallaan, sä haluat tässäkin saada ihmiset ehkä ajattelemaan sitä asiaa. Et niinkään ehkä sano, että se on hyvä tai huono, vaan ehkä antaa heille vaan sen siemenen niin, että miettikää tätä juttua itseksenne. Se on musta jotenkin hienoa. Semmoisesta ajatusmaailmasta mä tykkään. Nyt sä voit itse päättää, mikä noista esimerkiksi hahmoista on sun suosikki, koska kaikissa niissä on puolensa. Ei sekään ole paras positio olla Zalandon pakkaamossa hikisenä neuleukkona. En tiedä onko, mutta myös ehkä jos noista pitää valita, niin suurin osa valitsisi sen American Psychoon tai sitten kulttijohtajan, joka sillä liehuu sieni kädessään. Huomasit, sä näit sen videon, eikö niin? Joo. Mä olin myös ylpeä niistä kristallilersseistä, jotka lentää sieltä. Musta Jaakko teki jonkun lerssigeneraattorin ihan vaan sitä varten. Lerssigeneraattori? Niin kuin 3D-grafiikkageneraattori. Musta se pitäisi monetisoida ja myydä. Se voi tehdä jonkun oma. Sillähän pääsee varmaan oikeasti kiesmaan, mikä on tosiaan lähellä. Niin, apuraha hakemukset vetämään. Niin voi laittaa tuonne elokuvasäätiöille ja sitten johonkin mikähän säätiö. Niillä on valtavasti rahaa nyt tässä, kun hallitus on Riikka Purran viikate on vilahtanut. Ei, mutta tosiaan niin ajatusten herättäminen oli tässä se pointsi, mutta tietenkin vähän tulee niin kuin hämmentää. Tämä on niin kuin mun mielestä, niin kuin mä sanoin, Parisille Stupid Games-videolle, mikä on tämmöinen kapitalistinen some-internet-töräys. Että se osasto tässä, kun sitten on, mä jotenkin näen ne vähän niin kuin pareina tai niin kuin tyyleinä, mitä esimerkiksi tuossa Saint Shadow-projektin sisällä on. Että meillä on ihan tällaista niin kuin yhteiskunnallista irvailua ja sitten on sitten sellaista niin kuin mun elämästä kumpuaa vähän vakavampaa osastoa. Mä haluaisin myös tehdä suomeksi varmaan Saint Shadow. Tämä on yksi ajatus, että miksi ei tekisi myös suomeksi tuohon jatkumoon biisin. Mä oon kirjoittanut suomeksi komediaa niin pitkään, mutta esimerkiksi toi Dark Country on täysin englantia ja Saint Shadow tähän asti. Mutta mietit, että kun etelä-amerikkalaiset artistithan suvereenisti saman kasetin sisällä on Espanjaa tai Portugalia ja Englantia sotkettu, tai niin kuin siellä on 2 biisiä englanniksi ja 2 loput espanjaksi tai mitä ikinä. Joo. Niin se on semmoista, miksi ei? Miksi ei? Niin. Olisiko sun mielestä helpompi ehkä tulkita niin kuin tunnetilaa tällä omalla niin kuin tunnekielellään? En mä usko. Mä oon kasvanut niin kuin kaksikielisessä kodissa. Mun vanhemmat on kielten opettaja. Mä oltiin niin kuin aika paljon Englannissa ja muuten. Mutta niin kuin englantia on mulle niin läheinen kieli. Joo. Mutta se suomi on kuitenkin se, mihin mä oon syntynyt. Se on tää kulttuuri, mä oon syntynyt. Ehkä tää ajatus on tullut myös tämmöisestä fenomaanisesta ajasta, kun mä oon ollut siinä Tuusulan tässä XR-museo-projektissa. Että mä oon niin lukenut Pekka Halosen kirjeitä Akseli Gallen Kallilalle ja ollut tässä niin kuin niiden pään sisällä. Ja sit mä oon tehnyt yhtä toista isoa projektia, joka liittyy kansanperinteeseen ja Kalevalaan. Se on niin upeaa. Ja se meidän, niin kuin meidän identiteetti ja ketä me ollaan on niin syvä ja kiehtova kysymys, mihin meillä on hyvin vähän vastauksia. Ketä me ollaan? Mitä suomalaisuus on? Mistä se koostuu? Kiinnostavaa. Mä oon niin selkeästi myös siihen suuntaan, jolloin se suomen kieli on nyt ollut vahvasti läsnä enemmän kuin ennen.
Mua kiinnostaa tavallaan, tämä on taas tämmöinen ihan Stetsonin kysymys, tuli yhtäkkiä mieleen, siis kun sä sanot Kalevala, ja sitten suomalainen metallibändi Amorphishan paljon ammentaa Kalevalasta niitä laulun sanoja ja niitä tarinoita. Siellä on ihan nähtävillä siis niin kuin Väinämöistä ja niin edespäin. Ootko tutustunut tähän bändiin koskaan? Joo, on jonkun verran. En tarpeeksi, mutta se on musta upea, toi metallisektori on se, missä tavallaan Kalevala ja se kuvasto elää. Et siellä on sellaista kiinnostusta. Jengi ottaa tatuointeja ja muita, jotka liittyy siihen, mutta siinä suuressa, tämä on niin kuin yleistäen Suomen mainstreamissa. Mä sanon, että mä puhun Kalevalasta nyt. Mä puhun kansanperinteistä. Ihmistä on vähän silleen, että tulee jotain kuivaa kanteleen näppäilyä, tuohivirsun natinaa. Että meillä ei ole sellaista, että kerro Kullervosta. Puhutaan Kullervosta. Eihän me tunnetaan yleisesti, jos menet kadulta kysymään, että kerro lemminkäinen Kullervo, Joukahainen, mitkä ne erot on, niin yleisesti niihin ne ei ole niinku osa luontevasti meidän elämää. Mutta siellä metalliskenessä ne on, joka on kiinnostavaa, koska se on tosi inspiroiva kansallisepos. Se on tosi tärkeä kirja ja sitten sen lisäksi meillä on valtava kokoelma kansanperinnettä ja tarinoita kerättynä Suomessa enemmän kuin monessa muussa maassa ja ne on super kiinnostavia äänensävyltään. Ne on darkkeja, hauskoja, todella pervoja. Kyllä. Me ollaan niinku 2 nunnaa iltapäiväteellä verrattuna meidän niinku esivanhempien vitseihin. Ne on rajua tavaraa. Tämä pitää tutustua enemmänkin, mutta mäkin tykkään kyllä Kalevalasta, siis musta se on hieno. En ole perehtynyt, mutta siis olen aina ajatellut, että se on vähän niin kuin meidän Taru Sormusten herrasta. Se on vahvasti sitä, ja sehän on ollut inspiraatio Taru Sormusten herran teokselle ja elfikielelle, ja tavallaan samankaltaisuuksia on siinä The One Ring-mytologiassa ja Sampo-mytologiassa. Tämä niin kuin aarre, joka on vähän abstraktia ja epämääräinen, se enemmän kerrotaan siitä, miten se vaikuttaa kantajansa tai sen metsästäjään. Superkiinnostavaa ja monipuolinen. Ja Kullervon tarina, joka on se surullisin. Me Askon kanssa tehtiin Kullervo-kuvasarja, missä siis Kullervohan on tämä synkin hahmo, joka on orpo. Ja luulee, että se on menettänyt kaikki sukulaisensa ja sitten se vahingossa makaa siskonsa, kun luulee, että ne on kaikki tapettu ja sitten hän itseltään hengen riistää miekalla, mutta hän on niin kuin olosuhteiden uhri. Se on joutunut olosuhteisiin johtuen edellisistä polvista. Ja se on jännittävä, se on ilmeisesti eka ainakin kansalliseepoksessa kuvaus tommosesta vähän niin kuin lasten kiusaamisesta tai niin kuin herättää kysymyksiä siitä, että lasta ei pitäisi kasvattaa kuka vaan tai miten vaan. Väinämöinen siinä sanoo vähän sen suuntaisia asioita, kun tämä hänen tarinansa on käyty läpi. Ja meillä on paljon asioita, mitä me on innovoitu kansana, mistä me ollaan vaan silleen, ei kai tästä ole, ei tehdä numeroa. Niin. Kynttilä vakan alle ja sekin onni on se onnen kätkeköön. Kätkeköön, juuri näin. No mikä sulla on Saint Shadown kanssa niin kuin nyt tavallaan ja Dolo Lujan kanssa niin se niin kuin ajatus? Haluatko se radiosoittoon, ootko sä hakenut sitä tai oot sitten lähetellyt sitä eteenpäin vai onko sulla ajatuksena, että se julkaistaan nyt vaan suoratoistopalveluihin, eli Spotifyhin ja muihin musiikkipalveluihin? Mikä on tämä ajatus? Jos menee Spottariin ja muihin platformeihin ja YouTubeen, sitä mä aiemmista lähetin tiedotteita ja tämmöistä, mutta niistä vaan yleisesti mitään varsinaisesti ei tapahdu. Tapahtunut ainakin näin. Mutta mä haluan niin tuossa Saint Shadow-asiassakin tehdä tuolla 4-5 biisiä, että mulla on sielläkin niin katalogi, ennen kuin mä alan niin henkseleitä paukuttamaan liikaa. Mä haluan, että se on vähän niin kuin underground ja ne löytää ja tietäjät tietää ja löytää ne, jotka löytää. Mä haluan tehdä sen aluksi niin ja sitten potentiaalisesti kasvattaa sitä johonkin suuntaan. Koska mä ihailen semmoisia populaarikulttuuri-ikoneita, jotka on just siinä mainstreamin ja marginaalin välissä. Nämä on tämmöisiä niin kuin vaan esikuvia, en missään nimessä ajattele, että mä oon samanlainen, mutta niin kuin Grace Jones, David Bowie, ehkä Dolly Parton jossain mielessä myös, joka on, ihmisillä on välittömästi joku kuvitelma tai ajatus hänestä. Kyllä. Ja sitten käy ilmi. Mulla on 2 ajatusta. Mutta sitten hän onkin täysin nerokas musiikki- ja business-guru. Kyllä. Täysin uskomaton. Mä oon saanut Dolly Partonilta faksin. Tiesitkö sitä? En tiennyt. Tiesikö meidän kuulijat sitä? Joo. Mä kirjoitin Apulehdelle reportaasin Dollywoodista, hänen huvipuistostaan. Olen käynyt siellä 3 eri kertaa. Tennesseein, Pigeon Forge, Tennessee. Siellä sijaitsee Dollywood. Ja sitten mä tein Apulehdelle reportaasin, koska olen luuhannut Amerikassa hyvin paljon, Amerikassa ja Kanadassa erinäisistä epäilyttävistä syistä. Niin sitten mä otin siellä kuvat, kirjoitin jutun huvipuistosta, se on kiinnostava, hieno huvipuisto. Ja siellä on paikallista kulttuuria ja Dolly-juttuja, mutta sitten paikallista historiaa ja
käsityöläisiä siltä Appalakkivuorilta ja kaikkea tämmöistä jännittävää. Ja sitten mä laitoin läpällä hänen managerille ja PR-tyypeille kysymyksiä. Niin sitten mun mielestä se manageri laittoi mailia takas, että laitat faksinumero. Dolly käyttää faksia. Vastaus tulee faksilla. Okei. Faksi on iisimpi ehkä kuin joku kirjakyyhky. Niistä mun kaverilla oli joku mystinen antiikkinen tulostin, jossa oli faksitoiminta. Niin mä laitoin sen numeron eräänä yönä kello 3. Sieltä alkoi tulla Dollyn faksi. Hän vastaukset kaikkiin kysymyksiin. Siinä luki, että Hi Sampo, I hope I have answered your questions in a way that makes us both look good. Love, Dolly. Joka on musta todella hyvä läppä. Varmaan laittaa jokaisen faksiin, mutta toimii myös sillä tavalla, että sitten journalisti, joka minä olin tässä tapauksessa, tekee vähän paremman näköisen jutun. Kyllä. Mutta joo, valtavan kiehtova hahmo, joka myös vähän niin kuin rikkoo rajoja ja kyseenalaistaa tekemistä. Ja on yleisesti kiva. No mitäs sit sä oot mieltä nyt, kun puhutaan Dolly Partonista, niin Dolly Partonillahan on jonkunnäköinen suhde Miley Cyrukseen ymmärtääkseni. Hän on tämmöinen niin kuin fairy godmother, joku tällainen taikakummitäti. Niin mitäs mieltä sä oot niin kuin sitten ehkä tästä nuoremmasta? Miley Cyrus. Niin. Miley Cyrus. Kiehtova urapolku. Ja tässä vaiheessa, että mä lähdettiin sieltä Hannah Montana-asiasta, tietenkin hänellä on kuuluisa isä. Ja Disney-keitosta, ja sitten siitä alkoi se itsenäistymisen aikamoisen murskauspallopervoilun kautta. Mutta se on teini-ikä ja meininki, ja hän on todella hyvä vokalisti. Kyllä. Superhyvä. Aikana, jolla meillä ei ole liikaa hyviä laulajia, niin kuin live-laulajia, jotka pystyy laulamaan unplugged ja muissa konteksteissa, ei vain hönkien autotune tuuttiin. Niin kiehtova. Mä tykkään kiinnostavista ajatuksia herättävistä artisteista ja ihmisistä ylipäätään, jotka vähän niin kuin rikkoo niitä laatikoita ja raja-aitoja ja semmoisia, miten meidän pitäisi käyttäytyä. Miten sun pitäisi olla tietyssä kontekstissa, tietyssä iässä. Joo. Keksi itse. Joo, mun täytyy sanoa, että mun mielestä se Miley Cyrusin hienompia biisejä on se Metallican ja Elton Johnin tekemä se Nothing Else Matters. Nothing Else Matters, joo. Niin se on siis aivan huikealla. Ja siitä ei välillä niinku tiedä, että onko se mies vai nainen, kuka laulaa. Se on vaan jotenkin niin raaka se ääni, kun hän tulkitsee. Se on jopa semmoinen raastimen omainen. Mutta se on hyvin tunnistettava vokaali, hyvin tunnistettava ääni, jota meillä ei myöskään ole loputtoman paljon, koska moni kuulostaa niin samanlaiselta hönkiältä nykyään. Varsinkin, koska eihän jengi ei niin paljon harjoittele enää. Ei ole semmoista, että meillä on bändi ja me treenataan ja harjoitellaan biisit ja sitten mennään studioon. Vaan sille, että tässä on taustat ja sitten me vedään tämän yhden kerran studiossa sitten autotune vocoder. Niin meillä tulee samanlaista niin kuin boostattua huttua, joka sopii tiettyyn sektoriin, mutta sitten tavallaan huomaat, että ihmisillä on jano semmoisia niin kuin selkeästi tunnistettavia ääniä kohtaan niin kuin Miley Cyrus. Tai no Adele on vastaava, mutta se on myös sitä vähän niin kuin Duffy, Amy Winehouse, sitä, joka on ehkä Billie Holidaysta lähtenyt. Se tietty semmoinen niin kuin bluesy jazzy vocal. Joo, tiedän semmoinen kyllä, niin kuin kouluttamaton ääni. Tavallaan, että se ei ole niin kuin laulukoulun tuottama. Ja sitähän Billie Holiday oli, joka on täysin upea nerokas. Kuunnelkaa Billie Holidayta, jos haluatte mennä Adelen sinne niin kuin esivanhempaan. Joo. No miten sä sitten treenaat lauluja? Miten sä meet vaikka Saint Shadow-biiseissä studioon? Miten paljon sä harjoittelet ja miten paljon sitä tuotetaan, sitä biisiä ennen kuin se... Esimerkiksi tämä biisi, mikä nyt perjantaina tulee, tai 24.5., niin miten paljon sä harjoittelet sitä? Mua naurattaa se tässä vaiheessa, koska Joni, joka on miksaa ja masteroi sen, halusi siihen nimenomaan semmoisen niin kuin sekavan industriaalisoundin. Ja mä oon tietenkin silleen, että vokaalia kovemmalle. Laita minut päälle. Enemmän, se on mitä laulait aina siellä. Kovemmalle, vokaali ei ole tarpeeksi esillä. Ei varmaan mitään niin kuin limittiä, miten kovalle, jos mä vaatin koskea siihen nappiin. Siksi tämä naurattaa mua. Mutta siinä ehkä mä haastoin myös, että mä en halunnut, että se kuulostaa niin mehukkaalta poppisankarilta tässä. Vaiheessa, kun se videokin on silleen niin kuin vähän hikinen ja varjossa. Että mä olin ensin, että Jaakko, mä haluan keylightin, mä haluan näyttää paremmalta. Sitten mä olisin, että en halua. Tehdään tästä semmoinen vähän niin kuin weird ja hikinen, että tämä ei ole niin semmoinen, että täältä tulee nyt miesmalli. Se on vähän tylsää. Olla aina jotenkin maksimaalisen, jotenkin hyvän näköiseksi tehty, koska sekin on myös ikään kuin, se on niin kuin feikkiä, joka joskus toimii. Mutta vastauksena kysymykseesi, mä laulan tosi paljon, mä kävelen häpeämättä kadulla, lauleskelen. Suomessa lauletaan kadulla aika vähän.
monet jotkut ehkä maahanmuuttajasiivoajat laulaa aika paljon, tai maahanmuuttajatyöntekijät, maahanmuuttaja-ihmiset vaan huomioon, bussikuskit, jotka on yleensä superkivoja, lauliskelee. Suomessa on vähän varautuneempia tässä julkisessa laulamisessa. Lauleskelen, ja sitten kun mä oon yleensä tehnyt ne melodiat, joskus Joninkaan yhdessä tai sitten mulla on joku idea, mä oon laulanut sitä aika paljon, ja sitten mä laulan senkin iPhonein muistiinpanoihin ja lähetän, niin mä oon siinä vaiheessa treenannut sitä aika paljon. Mutta se riippuu myös biisistä, koska tässä kontekstissa ne on poppia aika silleen hiottua välillä, niin Dark Country-projektissa on enemmän ehkä sellaista rosoa ja orgaanisuutta. Ja jotain live-vetoja. Me on tehty jotain unplugged-konsertteja, YouTubestakin löytyy jotakin. Ihan vaan, että me laulan luikautetaan studiossa. Joo. Niin se on niin kuin luomumpaa, koska toi poppimaailma on poppia. Mutta toisaalta sitäkin mä haluaisin haastaa, että tekisi. Mulla on vähän unelma semmoisesta suomenkielisestä biisistä, joka olisi tosi kaunis balladi, joka olisi aika tälleen niin kuin läheltä mikitetty, täyttäisi kuulijan korvat. Kyllä. Mutta sitten Joni sanoi, että ei. Haudataan sun vokaali. Ja synää kovemmalla. Kauhean, että Joni lyö mua, mutta ei se, että mä oon ansainnut. Okei. Nyt otetaan meidän, mä puhun edelleen Monikasta, vaikka tämä nyt ei sinänsä niin kuin mun lisäksi yleensä istu kuin minä enää, ja vieras tai vieraat. Nyt otetaan se osio, mitä on tehnyt tässä nyt muutaman vieraan kanssa, eli mulla on täällä edelliseltä artistivieraalta metallibändi Ikinältä sulle kysymys, tai itse asiassa mä tiedän, että täällä taitaa olla 2. Yes. Niin katsotaan, mitä he haluaa sinulta kysyä. Ikinä-bändin toinen vokalisti Tuuli. Moi. Ja Ikinä-bändin basisti Aake. Moi. Meillä on semmoinen kysymys, tai mulla tuli mieleen, kun on niin harmaa jotenkin tämä tämmöinen niin kuin pilvi tai joku verho ollut tässä maailman yllä niin pitkään ja negatiivista asiaa pyörii maailmassa, niin mä haluaisin kysyä sulta, että mikä tällä hetkellä sua inspiroi elämässä? Ja mä voin jatkokysymyksenä kysyä, että antaisitko jotain neuvoja sellaiselle, joka painii vaikkapa luovan blogin äärellä tai sen äärellä, että mikään ei tunnu inspiroivan? 2 pientä kysymystä. Niin, No niin. Jos on, tässä tosiaan kysyttiin inspiraatiosta ja luovasta blogista. Mun mielestä molempiin auttaa se, että sä hyppäät tilanteisiin, mitkä ei ole sulle tuttuja. Sä mielellään siirrät itsesi paikkaan, missä oot vähän epävarma. Ainakin se toimii mulla. Että mä menen, aina kun mä jotenkin pyörin liikaa, ehkä kun mä säälin itteen, niin oikein voi, niin mä menen tekemään jotain eläinten kanssa. Mä teen paljon eläinjuttuja. Joo. Eläimet palauttaa sut takaisin. Mielellään eläimet. Koska ne on silleen, että kuka sä oot? Kuka sä nyt luulet olevassa? Sä oot joko kiva tai et oo. Niin tavallaan se palauttaa mut vahvasti ja inspiroi ja laittaa asiat mittasuhteisiin. Urheilu on toinen, mutta se ei ole niin vahva mulle. Puissa kiipeily on mulle parasta urheilua, mutta ymmärrän, että en voi sitä täysin kaikille suositella, koska se on hieman vaarallista. Niin, mutta mä oon tällainen niin paviaani gorilla henkilö. Mutta tosiaan semmoinen niin pois siitä turvallisesta boksista, mihin me aina tykätään itsemme laittaa, koska se on helppoa ja easy, me tykätään siitä. Niin siitä vahvasti muualle. Mielellään tuntemattomia ihmisiä, tuntemattomia eläimiä, niin sulla tulee todellisuustsekkaus siitä, että kuka sä oot. Mikä sä niin oot? Se voi inspiroida ihan valtavasti, kun ihmiset näkee, että vau, sä oot tosi hyvä tässä, tai että joo, sä oot ihan kauhea ihminen. Jos joka tapauksessa se antaa niin kuin vahvan impulssin. Musta mikä tahansa, mikä palauttaa sut, vähän niin kuin resetoi, ei nyt ehkä tehdasasetuksiin, koska se kuulostaa vähän lobotomistiselta, mutta sillä tavalla, että sä näet itsesi uudesta perspektiivistä. Mikä on niin kuin matkailun tai muun pointti, luulisin, että sä näet asiat, kotis, sun olot uudesta näkökulmasta, jolloin sä voit tehdä uusia suuntia. Ja ehkä se urautuminen, tylsistyminen tulee siitä, että sulla ei ole tarpeeksi haasteita. Ainakin mulle tämä aiheuttaa tylsistymisen, jos mulla on asiat vähän liian hyvin. Mä tykkään haastaa itseni, niin kuin sanottua, mä oon jossain kriisitilanteesta parasta semmoinen, missä pitää hustleroida, tai deadline on huomenna. Täytyy tehdä ratkaisuja, keksiä asioita nopeasti. Mutta joo, ja tommonen niin ymmärrän varsinkin tätä mietin kevättä. Nythän meillä on upea kesäinen sykkivä paratiisi tuolla pihalla. Mutta Suomen talvi on pitkä, harmaa, piimäinen. Joo, se voi alkaa
ahistaa, mutta toisaalta siinä on musta tosi kauniita, upeita aspekteja myös. Mä oon freelancer, niin mä voin pervoilla tuolla yöllä, jos haluan, koska mun joka päivä on erilainen yleisesti. Niin mä tykkään myös semmoisesta vampyyriparkour-harrastuksista, että voi mennä aamu 3 johonkin täysin arkinen termi ei ole millään tavalla mun suosikki, mutta olet mennä johonkin Prisman parkkipaikan kärrysuojaan seikkailemaan. Koska se voi olla mikä tahansa skifi-avaruusasema silloin, kun yhteiskunta nukkuu. Mutta ehkä se on just idea siitä, että sä teet asioita silloin, kun sun ei pitäisi tehdä. Tai sä meet johonkin, mihin sun itsesi mielestä ei pitäisi mennä. Mutta mä itse ollaan kirjoitettu nämä hahmot, mitä me tässä elämän kesäteatterissa esitetään. Kyllä. Sä voit muuttaa sen koska tahansa. Sä vaan päätät, että tämä hahmo on nyt tänään tämmöinen. Tai ainakin kokeile yhden päivän ajan. Meet eri reittiä töihin. Meet eri Alepaan. Ja mitä vaan. Joo. Se on ollut hyvin pieni juttu. Se ei tarvitse oikein monumentaalinen, eeppinen seikkailu. Mutta yleensä me tarvitaan siihen uusia niin kuin lajitovereita tai muita nisäkkäitä, koska me sitten ne niin kuin vetää meidät pois meidän omasta päästä. Kauhean saarna tuli tästä. Hyvä, mutta se oli hyvä. No mitäs luova blokki? Oliko se just tämä, että pois mukavuusalueet? Samaan. Luova blokki on monesti, koska me luodaan niin tietyillä samoilla tavoilla. Kyllä. Niin se, että sä ehkä aset jonkun toisen aivosäteilyyn voi auttaa siinä, tai sä teet jotain täysin uudella tavalla. Kysymys ehkä vaan, että miten sä luot uusia hermoreittejä. Jotkut käyttää siihen jotain luonnon antimia tai muita limpskoja. Mutta me voidaan tehdä sitä myös itse. Musta siinä on se muut ihmiset. Lähde tyyppien kanssa tekemään jotain. Lähde me Marttojen kanssa leipomaan. Se ei tarvitse olla mikään niinku sienimatka hippimaahan. Voi olla sitäkin, mutta myös lähde maanmittaaja Jormien kanssa kahville. Tai mene kahville sairaalaan, jonkin osastolle, mihin saa mennä. Niin kuin tavallaan musta perspektiivinen sun piiriin vaihtaminen. Niin. Joo. Meillä oli musta leffakoulussa Turussa, josta olen valmistunut, mä en tiedä voisiko sitä tehdä nykyään, tämä oli vähän ehkä epäilyttävää. Mä muistan mikä se opettaja oli, oliko se vieraileva ulkomaalainen hahmo, mutta se sanoi, niin kuin sen illan läksynä oli mennä paikkaan, johon ei saa mennä. Mä menin sairaalaan sinne niin kuin kellareihin, tyksiin ja johonkin pesulaan ja paikkoihin, mihin ei saa mennä. En mennyt leikkaussaliin, koska mä ajattelin, että mä en ehkä halua niin kuin olla potilas 0 tai joku bakteeri, Ebolan levittäjä. Mutta se oli kiinnostava. Ja sitten meillä oli tekosyys. Toi niin kuin etsin kuvauspaikkaa on aina hyvä syy. Että olen vain tyhmä taideopiskelija, etsin kuvauspaikkaa. Mutta myös se, että tietenkin tämä on suositus. Niin ehkä joku ydinreaktorin ei kannattaisi ryömiä ihan niin kuin, mutta sekin voi olla jännittävä kokemus. Mistä sen tietää? Niin. Et voi tietää. Sano kyllä seikkailulle. Joo. No, mutta siinä oli monta erittäin hyvää vastausta ikinälle ja äänetetään sitten seuraavalle kysymys, kun ollaan pantu kamerat ja nää kiinni. Mä kysyn ennen seuraavaa osiota vielä sulta, että osaatko sä nyt nimetä sitten niin kuin Saint Shadown tai Dark Countryn tai jonkun muun tavallaan tämmöisen musiikkiasian, mitä sä oot tehnyt, niin tärkeimmän kappaleen, minkä sä oot itse tehnyt, tai tärkeimmät, se voi olla myös pienempi osa, se voi olla vaikka jotkut niin kuin lausepari, mikä on sun mielestä tuon Neron leimaus. Voin jatkaa itseni kehumista. Great. No siis mulla, mä oon laittanut se, niin kuin tuossa Dark Countryssa, mä just mietin sitä, että mitä kaikkea siellä on niin kuin Easter egg-henkisesti. Siellä on semmoinen varhainen biisi kuin 15,000 Miles. Siinä on ihan mun eksän selässä, mä oon kertonut tätä kellekään, nyt tulee eksklusiivinen. Siinä lauletaan, että, eikö se nimi ole 15,000 Miles? On, 15,000 Miles, joo, kyllä. Siellä lauletaan 15,000 miles on, still you say, who can heal you, not me. Sen selässä luki who can heal you. Ja asiat menivät huonosti. Tästä on siis aikaa kauan. Joo. Mutta se mä haluaisin sinne sillä ajatuksella, että tässä on matkustettu 15 000 mailia ja sä yhä sanot, että kuka voi sut parantaa, mutta se en ole minä. Koska se on selkeästi sinä itse, jonka selässä tatuoin. Mutta hän ei ehkä, onko hän tajunnut sitä vieläkään, emme tiedä. Mutta sitten Who Am I Now, joka taitaa olla avausraita, jossa videolla on Team Rokan koiria. Joo, kyllä. Se on mun yksi suosikki. Mun
Mä ajattelin, että se kertoo vähän niin kuin uudelleen syntymästä, mutta kukin miettikö, mitä se heille tarkoittaa. Mutta jos katsotte YouTubesta, mä en halua tehdä siitä videot, jossa taas Mario Maa keikistelee kameran edessä, vaan siinä on Team Rockan koiria. Ja Team Rocka on Tonin, joka on mahtava, hyvä ystäväni, ex-poliisi, Norsunluun. Niin siis, Norsunluun-projekti Tansaniassa. Tiedän, joo, on lukenut siitä kyllä. Joo, eli salametsästystä. Suomalaisilla koirilla, jotka vainuaa norsunluota. Niin halusin tehdä sen kunnianostuksena koirille ja eläimille ja varsinkin hänen projektille tehdä maailmasta parempi paikka ihan niin kuin fyysisesti. Niin se oli niin kunnianostus heille. Se Who Am I Now on myös semmoinen, sen haluttiin sitten Jamin kanssa ekaksi raidaksi tohon, koska kysymys, että kuka sä oot nyt? Kuka sä oot tänään? Kuka sä oot nyt? Koska myös, että sä voit miettiä, että sun elämää tai viikkoa, että kuka sä oot nyt, mutta myös jos me ajatellaan, että on tämmöinen niin kuin uudelleen syntymisen kierto, niin kuka sä oot nyt? Kuka sä oot tämän näytelmän tällä kierroksella? Koska sä oot voinut olla edellisissä elämissä ja seuraavissa kuka vaan. Mä tykkään siitä ajatuksesta, mikä tossa on. Saint Shadow, tää on raju. Tää on vähän niin kuin Sophie's Choice-tilanne. Mä tykkään Brooklyn's Burningista yhä valtavasti, koska mulle se on se jotenkin introvertin teinin Oulussa jotenkin ääni siitä, että mä kuvittelen millainen New York on, minkälainen Amerikka on, koska mä oon niin vahvasti rakastanut populaarikulttuuria ja kasvanut sen kanssa. Kun siinä mainitaan Ninja Turtles and Growing Up, tämmöisiä asioita. Ja sitten mä halusin videoon myös New Yorkin, jota tavallaan ei ole olemassa. Kun siinä mä oon vähän silleen James Deanin omaisesti puhelinkopissa, dramaattisesti puhun puhelimeen, se on ainut. Vai onko niitä vaan 2 puhelinkoppia Manhattanilla enää? Niin kuin se ei ole totta myöskään. Mutta se näyttää siltä, että hän meni puhelinkoppiin Manhattanilla, mutta sekin on tavan tietoisesti feikkiä. Niin se on mulle semmoinen, että mä tunnistan sen fiiliksen siinä biisissä, että se on se, mitä mä mietin, kun mä olin, että mitähän mun elämästä tulee. Että mua kiinnostaa Amerikka ja kaikki nämä TV-leffa, sarjakuvasankarit. Niin se on tavallaan kunnianostus. Vähän niin kuin ehkä jotenkin tämmöinen mentaaliviesti aikojen halkisille mun varhaisella versiolle. Ennen kuin musta tuli tää Pikachu, se aiempi Pokemon, Sun Pokemon, joka siellä vähän niin kuin oli epävarmana surullisena Oulussa. Niin. No siinä oli monta hienoa ja mun mielestä hyvin myös niin kuin perusteltu. Ja nehän on myös aina semmosia, mitkä on itselleen tärkeitä asioita. Ne voi olla pieniä juttuja. Ja just tääkin, että ei joku välttämättä tiennyt tai ei varmastikaan tiennyt tätä tatuointijuttua, minkä sä nyt tässä kerroit. No, mutta kiitos siitä. Nyt otetaan yksi välijinkku ja sitten puhutaan, jos Sampo sulle sopii, niin vielä vähän hauskoista kotivideoista. Jos ikinä lähdetkin lenkille tai ajelemaan autolla kohti pohjoista, älä perkele ainakaan kuuntele Ihmisraastin podcastia. Se saattaa viedä sulta jalat. Se saattaa tuhota sun koko aivokapasiteetin. Ihmisraastin, raastanin syvältä välillä. Ihmisraastin. Sani on country hengessä. Hei, me kuvattiin pilottia Tohlopissa Tampereella niin carpool karaoke hengessä. Joskus mä ajoin autolla, Sani oli mun vieressä ja me laulettiin Aikakoneen teoksia. Ja se oli hauska. Mä muistan, että mä rullasin auton ikkunat ohi, ihan sekaisin, auton ikkunat alas ja huusin odota aina yllätyksenä tamperelaiselle koiran ulkoiluttajalle. Odota! Säikähti. Mutta se oli hauska. Sani valloittava persona. Joo, Sani oli muistaakseni toisella kaudella vieraana tässä ohjelmassa. Joo. Meillä oli ihan mukavat iltamat silloin. Siis siinä oli myös Gary Keskinen, mikä on siis tämä kitaristi Hausmyllyssä ja Negativessa ja niin edespäin. Meillä siinä viiniä virtasi ja jutut, se parani vaan loppua kohti sitten siinä. Joo. En ehkä suosittele ketään sitä jaksoa kuuntelemaan, mutta se oli eli menkää välittömästi kuuntelemaan. Painakaa pauseen. Tämän jakson kohdalla. Joo, mutta hei Sampo, ollaan puhuttu ja tiisattu vähän hauskoja kotivideoita. Sanoit, että 15 vuotta sä teit sitä ohjelmaa, olit käytännössä siitä, olit vähän niin kuin sen ohjelman aivot, siis teit kaikkea siinä. Nyt onko se aivot, mutta joku muu elin? No, miten sen haluaa sanoa, mutta se lähtö tuli aika nopeasti siitä ohjelmasta yhtäkkiä. Ja siis niin kuin, mitä siinä tapahtui?
Hyvä kysymys. Mä en tiedä koko tarinaa itsekään. Se oli hyvin dramaattista, koska se oli sama päivä, kun hallitus julisti, että yli 500 henkilön kokoontumiset ovat kielletyt. Tästä lähtien koronan vibraatiot. Mä olin sattumalta silloin, mä teen messuja paljon, mutta joskus mä teen jotain ammattimessuja. Mä olin aloittamassa yhden tämmöisen ammattimessun juontopäivää messukeskuksessa, jolloin kanavajohtaja soitti kello 9. Hello. Ja sitten sanottiin, että vaihdamme juontajaa, et ole enää messissä. Okay. Jep. Joo, se oli outo käänne, koska mä olin vaan lähettänyt ehkä sitä ennen pari viikkoa tai oli kulmalla laittanut vastaavalle tuottajalle, että hei, milloin me kuvataan lisää, ja se on aina vähän tälle, että milloin me kuvataan, ja sitten me tehdään se aika silleen, silloin Aito Media tuotti sitä. Että mä saan ne matskut ja sitten me kuvataan yleensä 10 jaksoa 3 päivässä, kun mä oon kirjoittanut sen kaiken. Sitten ikään kuin se materiaali tuli mulle, mä kirjoitin sitä sen määrän viikkoja, mitä se vaatii, ja sitten me töräytettiin. Et se oli hyvin sellaista niin kuin ei niin kuin toistuvaa ja suunnitelmallista. Mutta sitten mä ihmettelin, että vastaavasta tuotteesta ei kuulu mitään, ja sitten doink, tulee toi puhelinsoitto, se oli ylläri-pylläri, ja ehkä olisin toivonut myös semmoista niin kuin naamakkain kohtaamista 15 vuoden jälkeen. Kyllä. Enemmän kuin puhelinsoitto, edes videopuhelu, ei sitäkään. Niin kahvit tai kohtaaminen toimistolla olisi ollut ehkä musta inhimillistä, mutta tietenkin ehkä olen taas idealistinen, toivon inhimillisyyttä alalla, joka ehkä ei ole maailman inhimillisin. Mutta joo, en mä tiedä mitkä ne syyt ja taustat oli. Mutta totta kai sitten korona siitä törähti, mikä oli mun mielestä myös tosi hyvä hetki tälle, koska sitten oli muutakin miettimistä ja maailma meni jotenkin sekaisin. Ja en mä siitä kertonut oikein kellekään julkisesti, koska sit maailmassa oli tosiaan muutakin miettimistä, mutta sitten seuraavana keväänä kun se oli, kun sitten tuli ikään kuin tiedote ja joku kanava-info, että sitten Ronnie Beck juontaa sitä, niin media oli silleen, että mitä täällä tapahtuu, mikä juttu. Että sitten mä puhun siitä, sitten kun on se aika, että lehdistö kysyy. Ja sitten mä kerroin, mitä tapahtuu. Joo. Tai sen, mitä mä tiedän. En mä vieläkään tiedä niin syitä tämän takana. Mutta siis miten tämä on niinku käytännössä, siis tälleen nyt ihan niin kuin sitä ohjelmaa, niin kuin sanoin, niin varsinkin mun tämän vanhemman lapsen kanssa katsoneena, semmoinen ohjelma, mitä voidaan katsoa siis yhdessä ei arki, vaan siis perjantai- tai lauantai-iltana tavallaan vähän niin kuin popcornin tai limpparin ääressä, saunan jälkeen kiva istua siis sohvalla. Niin jos sä olit kuitenkin sen ohjelman, no ei välttämättä aivot, mutta joku toinen elin, eli kivespussit, niin miten sitten tavallaan tämä on niinku mahdollista? Käytännössä eihän siinä ole mitään järkeä laittaa pois sitä ainoat ihmistä, mikä pyörittää sitä ohjelmaa. I don't know. En mä tiedä. Mutta myös se ohjelma pyörii koko ajan uusintana. Se varmaan pyörii 3000 vuotta kuolemani jälkeen. Että se on nyt tavallaan kummallinen etappi. Siis mulle, minkä mä ymmärsin, mikä mua siinä niin kuin suretti eniten, että mä en saanut sanoa katsojille hyvästi. Koska sen mä oon tajunnut, jos mä jotain olen elämästä tajunnut, tai TVstä, että katsojat, sama kuin musiikissa, katsojat, kuulijat, ne kelle se tehdään on se tärkein komponentti. Ei se American Psycho johdossa, vaikka ne tekee ne päätökset ja saattaa tuolla tavalla vetästä töpselin ihan niin kuin railakkaasti. Mutta se oli se, mikä mua ahisti, koska kuka tietää, mä olisin voinut siinä vaiheessa, mä olen tehnyt sitä 15 vuotta, niin olla valmis lähtemään siitä. Mutta se olisi ollut musta inhimillinen tapa, tai kysyä, haluatko poistua? Mä olisin mielelläni, jos se olisi tuntunut musta hyvältä ratkaisulta tehdä hyvästi jakso tai 5 jaksoa, jossa valtikka annetaan eteenpäin. Mutta se jäi mua ahdistamaan, koska ne ihmiset, jotka on katsonut sitä niin kauan, jos monta sukupolvia, siinä on sukupolvia on kasvanut, niin se oli niille niin kuin ikävä teko, mitä mä en oikein hyväksy. Koska sitten tässä on ehkä semmoinen fundamentaalinen asia, mikä järkytti mua, kun mä niin kuin eka kertaa penetroidun TV-alalle, oli se tajuaminen, mikä ehkä varmaan monella muusikolla on, jotka on levyyhtiön kanssa tekemisissä. Sen ymmärtäminen, että täällä on ihmisiä, joilla ei ole intohimoa tätä populaarikulttuuria, niin kuin esimerkiksi TVn tekemistä kohtaan. Se oli mulle kauhea ajatus. Kun mä tietenkin ajattelin, että kaikki on täällä samanlaisia kuin minä, että ne rakastaa populaarikulttuuria, ne tietää Star Warsista, Star Trekista, Dynastiasta kaiken. Mutta nope, koska se on tietenkin statusammatti myös. Ja on tyyppejä, jotka on olleet Shellin hallituksessa, sitten Pohjois-Korean matkailun edistämiskeskuksessa, ja sitten ne on tämän kanavan pomoja. Ja sitten ne menee Epstein-saarelle. Oh no, toi meni vähän kausta. Mutta ne menee Didin saarelle. Ai, okei. Okay, mutta pointtina se, että se semmoinen kuin rakkaus sitä itse asiaa kohtaan
ei ollut se prioriteetti monelle. Joo. Koska mutta olisi ollut niin easy myös tehdä sillä tavalla, että se olisi mennyt siististi, koska tuo oli myös vähän niin kuin amatööri tapa tehdä toi, koska sitten tuli katsojien jotenkin viha-aalto 4 kohtaan, koska ne on sille, että mitä tämä on, miksi te teitte tälle Urpalle näin? Niin, siis, koska tämä on se, minkä mä muistan myöskin, ja siis nyt mä sanon tämän siis silleen, että mulla on sinänsä yleensä ihan sama, että ketä loukkaantuu siitä, mitä tässä ohjelmassa sanoo, koska mä sanon mielipiteen. Mutta mulla ei ole mitään pahaa sanottavaa Ronnie Backista. Ei, siis hän on valtavan hauska tyyppi. Ja sitten se laittoi mulle viestin, kun ei se tiennyt tästä mitään. Joo. Silloin kun tämä tuli just julki, niin Roni laittoi mulle viestiä, että anteeksi, mä en tiennyt tästä mitään. Se oli myöskin täysin ulkona tästä kuviosta. Näin mä oletinkin. Joo, se ei tiennyt mitään. Se oli sille, että mitä tämä on. Niin se ei ollut osa tätä Game of Thrones kuviota. Mutta jotenkin mä muistan vaan sen, että siitähän tuli hirveät lööpit ja kohut ja se, mikä mulle jäi mieleen, oli se, että se, mitä sä sanoit silloin, niin samaa sanoit nyt, että sä et tiedä, mitä tapahtui ja miksi tapahtui. Niin. Eikö kukaan ole missään kohtaa sen jälkeen? Tästä on kuitenkin niin kuin 3 vuotta jo aikaa. Mä en ole kuullut vastaavasta tuotteesta mitään. Mä lähetin silloin sen mailin, että milloin me tehdään lisää. Ja se on kommunikaation loppu. Se on varmaan 4 vuotta sitten. Pretty cool. Mutta ehkä tämä sen takia tämä niinku linkki katsojiin on semmoinen, minkä mä otan vakavasti, koska kun mä aloin tekemään sarjaa, olin nuori ja vielä tyhmempi, jos mahdollista kuin nyt, niin mä jotenkin mietin kaikkia skifi-lyhäreitä ja oikein muuta, mitä mä tuhersin. Kyllä. niin tuli mulle vähän semmoinen niin kuin yksi työ, kun mä aloitin sen. Mutta sitten siitä oudolla tavalla kehittyi niin kuin vahva intohimo, ja sehän on hyvin myös fenomaaninen, jos sä katsot sitä raitiovaunu settiä, siellä on Väinämöinen ja Karhu ja siellä on kaikkea tällaista niin kuin systeemiä. Mä aloitin joka kauden sanoilla mieleni minun tekevi, aivoni ajattelevi, sama kuin kansallisepoksemme alkusanat, ihan vaan siksi. Joo. Niin mä jossain kohtaa ymmärsin sen komedian merkitykseen, miten tärkeä se on ihmisten elossa pitämiseksi. Mä kerron sulle esimerkin. Mä olin eko- ja burleski-asioita tekemässä tuossa Helsingin erottajalla Diana-näyttämö-niminen paikka, ja tämä oli semmoinen Dr. Sketches Anti-Art School-niminen klubi, missä on burleski-tyyppi mallina, ja sitten siellä se on niin kuin taidekerros, siellä voi piirtää ja juoda bissejä tai viiniä, ei ole pakko edes piirtää. Se on hyvin, tavallaan tapa tehdä taideharrastuksesta rentoa ja ei ole sellaista suorittavaa taidetta. Helposti lähestyttävää. Joo. Niin mä olin sillä mallina. Yes. Ja sitten mä olin pukuhuoneessa vetämässä paljettikalsareita päälle ja öljyämässä itseäni. Ja mä olin aiemmin huomannut, että siellä on joku semmoinen nuori naishenkilö, joka on vähän ujo ja varjoissa luikkivainen, joku harjoittelija. Olin siellä niin paikalla. Ja sitten mä olin pukuhuoneessa ennen tätä taideperformanssiani, niin sitten oveen koputetaan ja mä avaan oven, yes. Ja sitten siellä on tämä nuori nainen, joka on ihan vitun paineessa ja huomaa, että tämä on sitä hermostuttava ja pelottava asia. Mutta sanoi, että anteeksi, mä haluaisin vaan tulla puhumaan sulle. Mä oon silleen, okei, what's up? Ja sanoi, että mä haluan sanoa kiitos, koska mulla on ollut tosi vaikeaa meidän perheessä, koska mun isä kuoli. Ja sen jälkeen niin kuin meidän jotenkin perhe oli tosi synkkä aika. Mm-hmm. Ja eka kerran, kun mä kuulin, että mun äiti nauraa, oli se, kun se katsoi sun ohjelmaa. Niin kiitos. Mä alkaa itkettää nytkin. Niin se oli tosi niin kuin tai semmoinen, niin kuin, siinä universumit, kun ruuvaa mun päähän, niin kuin, että ymmärrätkö, miten yksi ihminen voi muuttaa toisen ihmisen elämään. Vaan kertomalla tämän pyllyjuttuja. Näin, niin kuin sä vaan niin kuin, ikään kuin avaat aivosi ja niin kuin, oot se, että hei, nyt mä vähän kerron sulle hassuja juttuja, niin mä vien sut pois tästä mistä ikinä kuviosta, missä sä oot. Niin se oli ikään kuin semmoinen slap positiivisella tavalla, millä mä ymmärsin, mikä valta tai mitkä mahdollisuudet meillä kaikilla on muuttaa meidän todellisuutta. Niin tämmöisten niin kuin muistutusten myötä ymmärsin, niin kuin, mikä merkitys tommosellakin ohjelmalla voi olla, jota mä aloin tekemään vaan tehdään jotain mikkihiiri sitä ja tätä juttuja. Niin se muotoutui paljon tärkeämmäksi asiaksi, on mä sitten niin tosiaan piilotin mediakriittisyyttä, eläinoikeuksia, täysin asiatonta huumoria ja tämmöistä niin kuin suomalaisuutta käsitteleviä ajatuksia ja juttuja. Ja sitten se niin kuin on siitä vaan muodostui traditio perheille ja ihmisille. Joku Suomen pilvenpolttajat ry myös kertoo, että he harrastavat, mitä harrastavat tämän ohjelman parissa. Että se oli hienoa. Saat niinku palautetta tosi eri-ikäisiltä, tosi erilaisilta ihmisiltä. Joo. Ja tavallaan mä halusin, että se vaan niinku vilpitöntä
niinku huumoria ja vähän niin kuin kyseen. Ja siinä on mulle se anarkia tosi tärkeänä, koska siinä on niinku vähän ajattelua, että kannattaako sun katsoa televisiota, mitä järkeä tässä on. Onko tässä mitään järkeä? Mutta ylipäätään se, että prime-timeissa meillä oli Suomen niinku monimutkaista ja monimuotoista käyttämistä ja sanaleikkejä ja sellaista, koska meillä on tosi kaunis ja upea niin kuin ainutkertainen kieli, mitä sitten helposti, jos meillä on joku reality lortot hiekkarannalla, niin se välttämättä sä et kuule Kalevalaa, tai ei sitä tarvitse Kalevalaa, mutta niin kuin Suomen luovaa käyttöä. Kyllä. Näin. Ja. No, mun on pakko nyt kysyä sitten tässä kohtaa, että mun ymmärtääkseni nykyäänhän se hauskat kotivideot ei enää pyöri telkkarissa. Vain uusintana, siis tämä vanhat. Niin, kyllä. Mutta mitäpä sitten pitäisi jonkun tuotantoyhtiön tehdä, että saataisiin Sampo Marjomaa takaisin telkkarin juontamaan hauskaa kotivideoita? En tiedä, tuo on kiinnostava kysymys. En tiedä tekisinkö mä sitä. Mutta jos mä tekisin, se pointti olisi toi niin kuin jäähyväiset. Vähän niin kuin Sherin jäähyväiskiertue, joka jatkuisi katkeamatta. Mutta ei, se on mikä mulle niin kuin jäi kaihertamaan. Joo. Mutta toisaalta en mä tiedä, olenko mä siirtynyt muihin sfääreihin. I don't know. Mutta toisaalta se on suomalaisen populaarikulttuurin yksi etappi ja Nelosen kai pitkäikäisin kotimainen tommonen ohjelma. Et siinä oli paljon vaiheita, ainakin siitä joku kirja tai joku pitäisi tehdä, koska me kuvattiin sitä Dollywoodissa, Hello Kitty -huvipuistossa Japanissa, Havailla, järjettömissä paikoissa ja outoja vieraita. Päivi Räsänen, mikä muita oli vieraina. Oli Titinalle ja se sen omistaja, kouluttaja. Riitta. Joo. Joka on vähän niin kuin Suomen Dolly Parton muuten. Ympyrä sulkeutuu. Tai en tiedä, mikä kuvio on. Joo. Sydän. Pidän sydän. Joo. Niin kuin, mä en koskaan sano ei. Niin. Mutta tai mä sanon, että en ole medium, en tiedä mitä tulevaisuudessa tapahtuu, en tiedä. Kaikki on mahdollista. Niin. Kulttuuri syntyy uudelleen ja tavallaan asiat herää uudelleen kuin tohtori Frankensteinin laverilla. Niin, kuka tietää, en tiedä. Joo. Mutta toihan siis se olisi niinku, tavallaan, mä ymmärrän tasan tarkkaan sen, mitä sä tarkoitat sillä, että saisit saanut siitä semmoisen ainakin arvoisen lähdön, saisit halunnut mahdollisuuden siihen, niin kuin, että sä voit lähteä niin, että ihmiset ymmärtää, että okei, sä lähdet tästä ohjelmasta ja sitten se ohjelma saa ehkä jättää, tai niin kuin katsojat jättää sulle jäähyväiset ja sä voit jättää heille siinä samalla. Joo, ja se just se niin kuin katsojan palveleminen, niin kuin se palveluasenne on mulle se tärkeä, vaikka mä oon palveluammatissa itse en olisi paras mahdollinen jossain näin, mutta se, että mä oon sen tajunnut, että ihmiset katsoo sitä ohjelmaa, ne on ihmisiä, ne ei ole mitään robotteja. Kyllä. Vaan niin kuin niille, ne on sun työnantajat kuitenkin. Niin kuin ne on ne, joilla on intohimo sitä kohtaan, tai ne vihaa sitä mitä ikinä, mutta niillä on tunteita sitä kohtaan, koska sitten on se päättävä sektori, mikä pahimmillaan ne ei ole kiinnostunut siitä. Koska niiden homma on totta kai myöskin muuta. Niiden pitää tehdä rahaa ja myydä makkaramainoksia tai tehdä muita päätöksiä. Aikuisten maailma toimii näin, mutta tarviiko sen toimia noin? En tiedä. Mä ainakin toivoisin pientä niin kuin inhimillisyysinjektiota, koska me ollaan ihmisiä. Niin miksi ei olisi kiva, jos sä voit olla edes vähän kiva? Joo, siis se, että on mukava tai kiva, niin se ei ole koskaan maksanut kenellekään yhtään mitään, ymmärtääkseni. Ainut tulee se fiilis, että pitääkö olla jokin badass bro ja olla tiukka ja niin kuin asshole, että sä jotenkin menestyt maailmasta. Mä en osta sitä. Mä oon mieluummin sille, että okei, joku voi kävellä mun päältä vähän, mutta ihan sama, mä oon mieluummin mukava ja kiva kuin joku ihme, mä larppaan jotain kasari kokainipöllyistä pörssiperäreikää. Kiva peräreikä. Sos. No onko sulla jotain muita TV- tai tämmöisiä juttuja, siis niin kuin mitä sä oot käsikirjoittanut tai ollut tekemässä tällä hetkellä telkkarista? Onko tulos jotain semmoista, mitä sä voit kertoa? Mulla on yksi projekti, mistä mä en voi kertoa, josta mä oon innoissani, mutta kuka tietää, nuo tutkimattomat ovat liikkuvan kuvan tiet. Mua kiinnostaisi tehdä lisää nimenomaan kansanperinteestä ja suomalaisuudesta, niin kuin se on se, joka mua kiehtoo. Ja mun iso unelma olisi, tämä nyt kuulostaa megalomaaniselta, mutta tässä vaiheessa en välitä. Musta olisi muka mahtava laittaa liikkeelle tai olla mukana niin kuin Fennomanian 3. aallossa. Mietitpä sitä. Niin kuin se semmoinen tulenkantajien raivoisa rakkaus Suomea kohtaan. Se olisi mahtavaa.
No miten se olisi kaikista paras sun mielestä niin kuin tehdä? Jos sä nyt saisit sitten niin kuin, älä mieti nyt realiteetteja, mikä olisi sun mielestä se paras keino siihen? No ihmisten pitää luontevasti kiinnostua omasta perimästään, nähdä se kuumana ja jännittävänä ja seksikkäänä. Mä luulen, että yksi tapa olisi tehdä kansainvälinen Kalevala-sarja, joka pitäisi olla sille, että se on suosittu Suomen ulkopuolella, jolloin suomalaiset näkee sen arvon. Näinhän se yleensä on Kyllä, mennyt. joo. Yksi tapa. Mutta esimerkiksi toi sun esimerkki metallibändistä on musta upea käytännön validi pointti, miten sitä perinnettä pidetään elossa ja miten ihmiset löytää sen kiinnostavilla tavalla. Sitä pitää tehdä kuin hampurilainen, semmoinen, mitä sä haluat haukata, eikä sille, että nyt kerron teille folkloristisista asioista, koska se kiinnostaa joitain tyyppejä, se on hyvin marginaalinen se ikään kuin NS-akateeminen tiede näkökulma. Kun myös se on kansan tarinoita ja Kalevalan niin kuin huuruiset storithan on tehty, totta kai Kalevalaan itsenäistymisen ajan tavallaan tarkoitusta palvelemaan, mutta kun mietit niitä aiheita ja tutkit ehkä vähän niitä Lönnrotin sensuroimia juttuja, niin sä näet, että siellä ne tarinat on kerrottu varmaan vähän eri tavalla, totta kai kun se on ollut nuotiolla, kun mä kerron sulle tarinan, kun Seppo Ilmarinen tekee metallista uuden vaimon, niin me tiedetään mikä fokus tässä, jossa on niin kuin maailman ensimmäinen Real Doll-tarina, niin että mikä se pihvi tässä tarinassa on ollut, tai Marjatan sekoilu metsässä, kun puolukka menee muuallekin kuin poimuriin, niin se on ollut varmaan semmoinen erilainen Marjo-seikkailu, Marjan matka. Se on muuten upea tarina. Luepa se, jos tartut Kalevalaan, sitten Kalevalan viimeinen tarina, kun Marjatta tulee raskaaksi puolukalle synnyttää Karjalan uuden kuninkaan. Ja mitä sitten tapahtuu? Tätä en ole kuullut, mutta pitääpä... Se on se, mihin Kalevala päättyy. Okei. Kun uusi uskonto tulee tänne. Mitähän Lönnrot on tarkoittanut? I don't know. Joo. Niin, siinä on voinut olla jotain. Joku inspiraatio. Niin, kyllä. No siis, mutta pakko nyt todeta tässä, niin kuin, kun vedellään viimeisiä niin sanotusti, että sä oot käytännössä tietyllä lailla monilahjakkuus, mitä moni ei varmaan niin kuin edes tiennyt. Sä oot siis niin kuin, käsikirjoitat ja näyttelet ja laulat ja onko mitään, mitä sä sitten niin kuin et osaa tehdä? Mä en tykkää tehdä veroilmoitusta. Ei varmaan kukaan. Tai kuittiasioita yrittäjän maailmassa. Mä en tykkää niistä. Joo. Matematiikka ei lähellä sydäntäni. Mun kaikki ne lahjat on ehkä tuolla niin kuin luovan itseilmaisun, ryhmätyön, tämmöisten kommunikaation, viestinnän sektoreilla. Ne on ne, ja mä oon aina ollut tommonen. Mä oon utelias, mä oon kiinnostunut, mä oon niin kuin intohimoinen asioiden suhteen. Varmaan joku ajattelee, että miksi sä et keskity yhteen asiaan, miksi tee vaan yhtä juttua. Se on niin kuin yksi tapa katsoa maailmaa. Mä tykkään siitä Uomo Universaalo-ideasta, koska olenhan Oulun Da Vinci. Koska meillä on niin kuin valtava määrä kykyjä kaikilla. Ehkä me itse rajoitetaan itseämme eniten. Sanoit, että et sä voi olla balettitanssi, jos sä oot putkimies. Mikset? Anna mennä. Me tutu päälle ja vetä se. Miksi ei? Meillä on, me voidaan kehittää itseämme niin moniin suuntiin. Joo. Niin, mutta sä sanoit Jared Leton tuossa aikaisemmin, eli väärin muista, niin hänhän on juuri tämmöinen hahmo, mikä siis, hänhän siis, no Oscar-voittaja, näyttelijä, mutta myöskin äärimmäisen hyvä muusikko, ja laulaja. Myös vampyyri. Onko se vampyyri? No kato, onko se, minkä ikäinen hän on? Hän on hän on erikoinen hahmo, mutta kiinnostava. Me ei voi, hän ei ainakaan tylsä. Ei. Mutta Jared Leto oli inspiraatio Dallelujahs kulttijohtaja-hahmolle vahvasti, koska hänestä on niitä kuvia, missä liehuu jossain pellava saunatakissa ja semmoiset seppelepäiset pirkot seuraa sitä, joka on ihan silleen, rakastan kulttidokkareita PS. Niin kuin, miten meidän tavallaan tätä laumautumista ja meidän niin kuin, kiinnostusta olla jossain kerrossa voi jotenkin vääntää eri suuntiin. Se on kiehtovaa. Mutta Jared Leto on muista hyvä semmoinen kulttijohtajan prototyyppi. Ja inspiraatiota se Dallelujah kulttijohtajan hahmoksi, joka sientä nuolee ja sitten kristallilersit lähteekin lentoon. Joo. Se oli hyvä sieni. Nyt kuulostaa kuitenkin siltä, että mun tämä keskustelu oli tässä. Nyt kuulostaa siltä, että haluan pois täältä. Soitin poliisit, let me out. ei tarvi poliiseja soittaa, kyllä. Mutta onko sulla jotain siis... mitä sä haluaisit promota? Esimerkiksi onko Saint Shadow keikoilla vai onko se tämmöinen bändi, mikä pysyy vielä pelkästään levylaatikoissa? Hän on kuin Enua toistaiseksi. Hän on vaan siellä omassa linnassaan. Joo. Enuahan asuu muuten sen oudon pariskunnan kanssa. Niillä on joku outo
Menage a Trois, mutta se on aihe seuraavaan podcastiin. Saint Shadow ei ole vielä live-esiintynyt, mutta se ei ole millään tavalla pois suljettu. Niin. Toistaiseksi hän on Matriisissa. Menkää kuunteleen Dalleluja, mutta ehkä sitä ennen tsekatkaa Brooklyn's Burning, missä herkkä James Dean Marjomaa esiintyy. Jos haluatte nähdä masentuneen Marjomaan, niin sitten Neon Star, jossa yhdistyy suomalainen saunaestetiikka ja Blade Runner retro-skifityyli. Ja mulla on muoviset hotpantsit, josta näkyy läpi. Comes as no surprise. No mutta jos on mitä näyttää, niin miksi ei näytä? Mä en pidä pyytä pivossa. Mun kynttilä ei ole vakana. No onko jotain spessusuunnitelmia vielä tähän 24 vuoteen? No kyllä. Me jatketaan Tuusulanjärven, sinun kotikontuisi historiallisten kohteiden tarinaa, ja se on superkiinnostavaa. Mistä sitä pääsee katsomaan? Tällä hetkellä löydät XR Museo nimellä, mutta se on vaihtamassa nimeä nyt kesän jälkeen. Mutta XR Museo, googlaamalla löytyy Erkkola, Aleksi Kiven kuolinmökki, Jokelan tiilitehdas ja Halosenniemi kohteet. Jokelasta alun perin. Okei, sä oot tiilitehtaalla tehty. Kyllä. Arvasin. Mutta joo, sieltä on löytynyt kaikkia outoja aspekteja, kuten Mata Hari liittyy Jokelan tiilitehtaan tarinaan, koska hänet telotettiin samaan aikaan yhden Jokelan tiilitehtaan omistajan kanssa. Samana päivänä Mata Hari ja Jokelan tiilitehtaan omistaja. En tiedä. Kukaan ei tiennyt tätä. Mäkin olin hämmentynyt. Mutta joo, se on tulossa, eli pureutukaa suomalaisen historiaan. Se on niin kuin, sanoisin, vaikka itse sanonkin semi-viihdyttävällä tavalla kerrottuja asioita. Ja mä oon halunnut laittaa sinne juttuja, kuten yritän olla venyttämättä tätä liikaa, mutta esimerkiksi Halosenniemeen mä halusin Halosen ja Galeen Kallelan kirjeenvaihtoa, ikään kuin, että me nähdään se inhimillisyys, koska he olivat ihmisiä. Esimerkiksi kirja, kun Pekka Halonen maalaa Vainolaista vastaan suurteosta, missä on semmoisia kalevalaisia ukkoja tähyämässä merelle, että sieltä varmaan ei venäläiset tuu, niin se kirjoittaa Axel Galeenille kirjettä, että en tiedä tuleeko tästä mitään, en mä tiedä tästä taulusta, että mä en saa malleja mistään, kun maalaa sitä Hämeessä, näistä hämäläistä ei ne tajua mistään mitään, että kaikki, se pyysi malleiksi miehiä siihen ja kaikki sanoi sille, että en tule. Ja sitten se kirjoittaa Axel Galeenille, että eikö sinulla ollut joku peruuki ja tekopartoja, että näistä äijistä saisi jonkun näköisiä. Että se pyytää lainaan perukkeja, joka on musta upean inhimillistä ja tosi sympaattista. Kyllä. Ja me kaikki ollaan ihmisiä ja sitten vahingossa me tehdään asioita, joista tulee myöhemmin monumentaalisia. Ja monumentaalisia taiteen klassikoita tai sitten supertärkeitä asioita toisen ihmisen elämässä. Eli tehkää jännittäviä ja hyviä tekoja ihmiset. Se oli aika loistava, pitkä loppukaneetti. Kiitos Sampo. Ihan mahtavaa saada sut vieraaksi ja ovi on aina auki tänne studiolle. Yes, kiitos. Mä muutan tänne. Tää käy. Samu sanoo kiitos ja morbidelli. Moi moi.